kävelin katsojaan. Mitä teille kuuluu kaikille, että biisi on bangeri? Tiedätte mikä homman nimi on. Mutta hei! Pidemmittä puhetta, mä en jaksa ikinä pitää nyt mitään isoa esittelyteksti, pidetään homma aitona niin kuin ollakin tähän asti pidetty. Pidemmittä puhetta, meillä on varmaan yksi tunnetuimmista hypnotisteista Suomessa ja kaikkea muutakin, mutta Sami Minkkinen, tervetuloa paikan päälle. Kiitos, kiitos, kiitos. Meillä on täällä itse professional paikalla, mä heti aiste sun ammattimaisuudessa joka ja mitä sulla kuuluu? Sä jo vähän selitit meille, että mitä sulla käy. Siis mun piti tänä aamulla mennä kuvauksiin, mutta sit mun käsi sanoi työsuhteensa irti. Mä tein yhden kovan treenin. Sitten hypnotisoin itse itseni olemaan tuntematta sitä kipua ja tein toisen treenin. Ja nyt tilanne on se, että olisi pitänyt saada tuntea se kipu. Viime yönä olin tuolla sairaalassa ja nyt sitten seurataan vähän tilannetta, että mihin suuntaan tämä menee. Laitoin tämmöisen rannekkeen, että jos tämä käsi turpoo, niin sit mä tiedän tästä, että silloin pitää mennä. Niin, toihan on ihan hyvä veto itse asiassa. Tämä on hyvä, joo. Se on vähän turvannut, mutta ei mitään semmoista infernaalista kipua vaan koko ajan, mutta ei se mitään semmoista sattuu. Mutta siis sä voit niinku hypnotisoida itse itses. Joo, koko ajan. Ja siis sähän teet sitä samaa itsellesi koko ajan myös. Ai tee, millä? Me ollaan koko ajan niin hypnoosissa, me mennään koko ajan tiloista toiseen. Me ei vaan välttämättä tiedosteta sitä. Ja yksi mikä on niinku se, ainakin mun oman ammatin suola on se, että mä oon opetellut katselemaan, milloin ihmiset on lähellä jotain transsia. Että voi vaikka nykäistä jonkun ihmisen sitten tosi syvälle. Sitten voidaan tehdä siellä siistejä juttuja. Okei, no mulla on paljon kyllä kysymyksiä hypnotismista. Ja mä kysyn, mutta ihan vielä. Eikä mä haluan jarrutellaan. Joo, eka mennään asiaan. Eikä jengi sano, missä junno. Se on tässä näin, etteikö te näe sitä? Meni aamulla Supon laboratorio ja tuli tän näköjään takaisin. Mä en voi. Junnu vietiin nyt pois, saatte nyt tyytyä meidän kakkosjunnuun. Junnu on tärkeä. Se törmäs muhun ovella ja ei ole se. Älä paljastu! Ei vaan Junnu ehkä vielä ehti tähän lähetykseen, kävi hakemaan pyhiä kirjoja jostain tuolla. No en mä nyt voi hirveästi paljastaa teille sen enempää, mutta jatketaan. Mä oon ainakin viime aikoina kuullut susta Facebookin puolelta, mä nähnyt näitä videoita, mitä susta on, ja sulla on huimat 20 000 seuraa niin kuin Facebookissa. Se on aika paljon, se on tosi paljon niin kuin Facebookissa. Joo. Siis mutta se on hauska, mulla ei mitään käsitystä tiedäksä, että kun mä olin niin pitkään poissa, että mulla ei mitään käsitystä, mikä on paljon, mikä on vähän, ja mä en ole siihen kiittää sille huomiota. Mä oon vaan, että okei, että jengi seuraa, että se on niin kuin kiva, että ne asiat kiinnostaa, ja mähän aika paljon puhun semmoista niin kuin rakkaudesta ja henkisyydestä ja omasta voimasta ja oikeastaan siitä, että kuinka jokainen meistä voi elämässä niin kuin voida hyvin. Että se on meidän semmoinen synnynoikeus, perusoikeus. Ja miksi mä teen hypnoosia, niin on se, että monta kertaa ihmiset oppii viihteen kautta, huumorin kautta parhaiten sen, että ei jumalauta, että mähän voinkin tehdä aika siistejä juttuja. Että jos toi pystyy menee vaikka lankuksi, toi ihminen, kuka ei pysty, ja hypnotisoija seisoo sen päällä, niin mitähän mä pystyn oikeasti tekemään, jos mä lähden oikeasti yrittämään. Ja mä oon aika kevyt, niin kuin, mä oon, niin kuin, joku sanoi, että mä en voi olla henkinen ja hauska. Ja mun mielestä hauskat ihmiset on just henkisiä. Että, eikä niin, että henkisyys olisi vakavaa. Että kun mä kävin kundalini, joka opettaja koulutukseen, ja sitten mä join kahvia, niin ihmiset sanoi, että miten sä voit juoda kahvia. Ihan hyvin. Joo, no mä just itse asiassa sarnasin, oliko se kaksi päivää sitten videolla vai päivää sitten kofeiinista, että miten niin kuin huono juttu se on, se pilaa niin kuin tasan. Ja siis kofeiini ja sitten jos miettii vaikka nikotiinia, jotkuhan käyttää nikotiinia vaikkapa niin kuin keskittymiseen ja boostaamiseen, mutta mä voin myöntää, mä oon ihan kuule kahviaddikti, ihan täysin. Okei. Joo, vedin yhden shotin ennen kuin tuli tännekin. mut mä laitan vielä tääkin tähän päälle, joo. Mut siis, sä teet niin kuin paljon kaikenlaista muutakin, mitä mä oon huomannut, mutta vielä ennen sitä mä haluan kysyä sulta, että sä huomaat varmasti kehon kielikin paljon. Mä oon huomannut, että nämä tämmöiset muut mentalismi. Onko mentalismi sama asia kuin hypnoti? Mitä eroja on mentalismilla ja hypnotisoijalla? Mentalistihan keskittyy enemmän semmoisiin mun mielestä niin kuin tietynlaisiin mielentemppuihin. Ja mentalismissa aika paljon luetaan kehon kieltä, johdatellaan ihmisiä ja ne on niin kuin tosi taidokkaasti suunniteltuja rutiineja. Kun taas hypnoosissa me sukelletaan itse sen ihmisen kanssa yhteisymmärryksessä ihmisen mielen sisään ja siellä voidaan tehdä muutoksia. Onko sulla myös taitoa mentalismin puolella? No, mä joskus tein jotain semmoisia perusmentalismitemppuja, jotain vaikka, että mä kirjoitan ennen tänne tuloa paperille jonkun numerosarjan ja sitten te laskette vaikka teidän kännyköillä randomisti yhteen ja sitten se mun kirjekuori on oikea se numerosarja. Tämmöisiä juttuja mä oon opiskellut, mutta mä en saanut sitten kiksejä, koska
ne mentalistitemput on tietyllä tavalla osa ennustettavia. Että mä tiedän, että se onnistuu lähes aina. Mm. Mutta hypnoosista mä en tiedä. Mä niin kuin sillä tavalla tykkäilen reunalla, koska mä en ikinä tiedä, mitä tapahtuu. Mä en ikinä tiedä, miten se onnistuu, koska me ollaan kaikki erilaisia. Okei. Ja tästä kun mä kuulun, jotkut esim. Mentalistit on silleen, että ne ei mene noihin niin kuin esoteerisiin puoleen ja noihin henkisyyteen, energiajuttuihin, mutta sulla selvästi sä vähän niin kuin kallistut, ehkä nojaudut siihen päin. Tosi vahvasti. Joo. Tosi vahvasti. Onko tässä skenestä sit paljon tämmöisiä, jotka menee tähän samaan suuntaan kuin sinä, vai onko ne semmoisia, että ne on itsekin skeptikoja, niin kuin Darren Brown ja tällaiset niin kuin... Ja Peti Poskiparakin taitaa olla mentalisti, tosi tunnettu skeptikko tieteen ja hyvä tyyppi, tunnen Peten hyvin. Mä en tiedä, siis mä en hirveästi pidä kirjaa, että mitä ulkopuolella tapahtuu, että mä vaan jotenkin, että mä teen mun juttua ja ne ketkä tykkää, niin tykkää ja ne ketkä ei tykkää, niin ei tykkää. Okay. Että kyllä musta saa mielipiteitäkin irti, mutta mä tykkään sen, mä niin kuin haluan, että ihminen muodostaa aina oman mielipiteensä, että multa ei saa niin kuin sitä, että teen näin, koska mä en voi tietää, mikä on sulle hyväksi. Mä uskon sen, että jokaisesta ihmisestä löytyy tosi vahvasti se oma totuus, jos me maltetaan pysähtyä ja kuunnella. Ja pysähtymisessä auttaa hirveän usein just se vaikka meditaatio tai hypnoosi, että me päästään pois tästä elämän härdellistä ja tästä illuusiosta ja kuplasta, mitä tämä oikeastaan on enemmän. No mitä sä pystyt nyt meidän asustaja kehonkielestä kertoo meistä? Pystyt sä niin analysoimaan tolleen? No siis kehonkielihän kertoo, se on aina hetkestä kiinni ja pitäisi tuntea enemmän. Mutta sulla on tosi rento, avoin kehonkieli ja niin sullakin. Tässä on mun mielestä hyvä, rento, lepposa fiilis. Te molemmat hengitätte varsin rauhallisesti, eli te ette ole ensimmäistä kertaa niin kuin pappia kyydissä. Sulla oli pientä ehkä jännitystä siinä vähän semmoista hetkellä, mitäs helvettiä tässä tapahtuu. Mä oon täällä reunassa. Niin, mutta no hätä. Ja sitten se, että kun sä teit tämänkin eleen, niin se oli selkeä, että hei, wow, stop, että älä mene vielä eteenpäin. Ja tämmöisiä pikkujuttuja. Ja sitten sun silmistä näkee vähän, että onko sä enemmän niin kuin mielikuvia pyörittelevä ihminen vai onko sä sisäistä keskustelua vai käykö sä tunteissa. Ja sitten tämäkin ele kertoo jotain, mutta en kerro sen tarkemmin. Koska sitten ihmiset tulee ihan hermu heikoiksi, jos vaan rupeaa tarkkailemaan ja pointtaamaan, että sä voit ajaa ihmiset hulluuden partoja, että jengi istuu näin. Niin. Että mä en niin kuin ikinä tuo sitä esiin. Uskaltaa sukaan valehdella hypnotisoijalta. Uskaltaa. Joo. Saa valehdella. Mutta eikö hypnotisaat tehdä myös koulutuksia just niinku virkavallalle ja kuulustelijoille? Ja eikö näitä käytetä tämmöisessä? Se on varmasti sitä niinku kliinistä puolta hypnoosista. Siellähän tiedetään tosi paljon on niinku ihan oikeita psykologeja ja psykiatreja, ketkä ovat keskittyneet siihen kliiniseen puoleen, mihin mä en ole keskittynyt. Se ei ole mun leipälaji. Mutta se, että samat periaatteet pätee kyllä näissä kaikissa paikoissa. Mielenkiintoinen maailma. Mutta se, että jos vaikkapa hypnotisoidaan rikoksen uhri tai rikollinen, niin on tosi vaikea niin kuin verifioida, että onko tämä totta vai ei. Se on tosi haastava, että puhuuko tämä ihminen totta. Meillä on toki tosi selkeitä testejä vaikkapa siihen, että kuinka syvällä hypnoosissa ihminen on. Mutta meidän mieli on niin tehokas, että jopa on joissain tutkimuksissa sanottu, että meidän menneisyyden muistoista, eli puolet on jollain tavalla vääristyneitä. Eli tämä on kuullut, joo. Että meidän muistiinkaan ei voida luottaa. Ei. Ja sitten se, että mikä mun missio on, niin auttaa ihmisiä niin kuin pois sieltä menneisyydestä kohti tulevaa. Että me ihan liikaa kelataan sitä, mitä on tapahtunut ja ollaan niissä traumoissa ja muissa. Ja mä haluan tehdä sen niin kuin ilon ja inspiraation kautta, sen ihmisten niin kuin auttamistyön. Okei. Mitä kaikkea hypnotisoimisella voi tehdä? Mä oon kuullut, että kaveri on mennyt sinne halunnut palauttaa jonkun salasanan sen muistista, tai se on halunnut, jos on käynyt hypnotisoijalla. Välillä se toimii, välillä se auttaa jotakin, välillä ei. En tiedä, riippuuko se hypnotisoijasta, mutta ainakin muistin palautusta on hypnotisoijia on ainakin niin kuin ihmiset kokeillut. Toinen juttu on esimerkiksi ammattinyrkkeilijät käyttää hypnoosia, että ne jotenkin pystyy sitten otella niin kuin paremmin. Mihin kaikkeen niin kuin hypnoosia voi käyttää? No sen takia mä ihastuin siihen, kun se on niin monipuolinen. Et melkein miettii, että mihin ei voisi käyttää, jos me ollaan meidän mielen kanssa tekemisissä, niin kaikki, mikä on meidän mielessä, on jonkinlainen rakennelma, jonkinlainen konstruktio. Ja meillä on tietoinen mieli ja sitten meillä on tiedostamaton mieli. Puhutaanko me alitajunnasta? Alitajunnasta, kyllä. Ja me voidaan hypnoosin avulla vaikuttaa tosi paljon sinne alitajuntaan ja antaa sieltä vaikka uusia positiivisia ajatuksia vaikkapa itseluottamukseen, itsetuntoon. Me voidaan unohtaa asioita. Että jos joku jännittää esiintymistä, niin mun mielestä aika siistiä, että mä sanon sille, että sä et enää muista jännittää. Ja sitten se ei muista jännittää, koska se on opittu juttu.
tai niin kuin leikkimielellä yksi mies tuli, kun me tehtiin yhtä TV-ohjelmaa, että no kun hän polttaa, että olisi kaikki kiva, jos tässä jaksossa hän ei polttaisi. Hän oli tosi herkkä hypnoosille, ihanan herkkä, osa on tosi virtuoosia. Laitoin vaan käden tähän näin, painoin vähän aikaa, katsoi silmiin ja nukui päästä alas. Ja hän tippui niin syvälle, että mä luulen, että hän niin kuin tippuu jaloiltaan siihen maahan. Ja kun itsekin on välillä se, että se varmaan näyttelee. Sitten mä sanoin sille, että sä et ole ikinä polttanut. Herää. Ja sitten se kaveri oli niin hämmästyneen näköinen, kun se ottaa sen, että miksi hän on röökiä tässä? Niin kuin röökipaketti tässä taskussa. Hän on ikinä polttanut. Sitten se vaimo siinä, no oota sä nyt polttanut. En minä ole mitään polttanut. Hirveä fightti siinä. Sitten mä sanoin, että no eikö se ole nyt ihan hyvä, että se ei polta. Mulla on niin kuin hauskoja, ihania hetkiä siitä, että mitä kaikkea voi tehdä. Ja mä niin kuin tiedätkö, mä odotan niin innolla syksyä, koska mä oon nytten suunnitellut hypnoosikiertoa. Mä meen ympäri Suomea, kaikki saa tulla, mä teen lavahypnoosia. Kaikki saa tulla kokeilemaan, että mikä on heidän sukkeistioherkkyys, mitä siistejä juttuja voidaan siellä tehdä. Et mä haluan hengittää, elää tätä viihdettä vähän tuoda esiin Suomessa lisää, että mikä on mahdollista. No okei. Okay. Miten susta tuli hypnotisoija? Ei varmaan ekana ihmistä, mikä susta tulee isona, joo, hypnotisoija. Onko sulla jotain lahjoja siihen, kehitit sä sitä, oliko se sun intohimo, mielenkiinto, miten sä päädyit niin kuin hypnotisoijaan? No siis oikeasti mä olin tosi ujo ja mä kärsin jännityksestä ja kärsin sosiaalisten tilanteiden pelosta, kärsin esiintymisjännityksestä ja mä tutustuin silloin NLP:hen 2007-2008. Ja okei, hurahdin ihan täysin. Mä olin vaan, hou, halleluja, tämä ratkaisee kaikki maailman ongelmat. Ja sitten samalla mä tutustuin hypnoosiin. Ja hypnoosi oli eka vähän semmoinen sivujuonne mulle. Mutta sitten mä lähdin menemään enemmän siihen hypnoosisuuntaan ja aloin huomaamaan, että tällä voidaan tehdä tosi nopeasti tosi isoja muutoksia. Vaikkapa se mun oma muutos siitä hikoilevasta jännittäjästä, sosiaalisten tilanteiden pelkääjästä. Yksi harjoitus ja mun elämäni suurin pelko poistui. Ja kun mä oon tosi tiedäksä itsepäinen, niin mä oon tosi semmoinen, että mun on tosi vaikea vakuuttaa mistään. Että mua on tosi vaikea hypnotisoida, mutta mä sit myös meen tosi syvälle, jos mä haluan. Okei, kun sä puhut syvälle, kun me tiedetään, meillä on alitajunta, mutta toinen, mitä ihminen unohtaa, on syvätajunta. Että meillä on kolme eri tajuntaa. Niin liittyykö sit, onko syvätajuntakin hypnotisoimisessa, käytetäänkö sitä ollenkaan, kun on niin kuin unconscious, conscious ja subconscious? Joo. Hypnoosin tasot menee vähän eri tavalla. Aha, okay. Eli ne ei sinänsä liity, mutta ne kaikki tasot, mitä syvemmälle me mennään hypnoosissa, vaikuttaa aina sinne alitajuisiin tasoihin ja siellä voidaan tehdä tosi isoja muutoksia, niin kuin mulla siihen jännityksen poistamiseen. Ja sen takia mä haluankin sanoa ihmisille, että okei, lopulta tämä elämä on tosi yksinkertaista. Me ollaan aina yhden ajatuksen päässä paremmasta fiiliksestä, paremmasta elämästä, koska se on se yksi ajatus. Ja me voidaan hypnoosilla hyvin tehokkaasti tuoda se tosi olennainen ajatus sen ihmisen elämään. Voidaan tuoda se inspiraatio, se vapaus, se rakkaus, se lahja, vaikka se elämän ilo. Ja se mut koukutti. Ja sitten kun mä oon enemmän humoristi, niin mä tykkään heittää, että mä en jaksa ihmisiä, ketkä ottaa elämän vakavasti. Joo, mä kuulun monelta joogilta, isolta gurultakin, ja sanoin, että älä ota kaikkea niin vakavasti. Kyllä. Et niin kuin, mä oon huomannut monessakin paikassa, että niin kuin munkin, mutta ne ottaa menee liian niin kuin syvälle siihen maailmaan, missä ne on, ja sitten se menee niin kuin vakavaksi. Mutta mitä ne ei saisi ottaa vakavasti? Kyllä. Näin mä itsekin kuulun, joo, toi on hyvä pointti. Ja okei, sä teet hypnotisointi. Meillä on itse asiassa video, jos mä haluaisin näyttää katsojille. Katsotaanko vähän, niin kuin, minkälaista hommaa sä teet, niin sitten ihmiset saa paremman käsityksen siitä, että mikä meininki. Venä mä laitan täältä. Tässä on pieni video. Ja laitetaan se täältä näin. Hetken päästä, kun mä... Ootas hetki, onko toi väärä? Eikö se pitää olla... Miksi ikkuna, onko se väärä ikkuna? Vai miksi se näyttää mustaa? Venä. Laitetaan toinen ikkuna täältä. Eikö tää on countdown? No mut miksi se näyttää musta, eikö pitäisi olla työpöytä siinä näkyvillä? No kaikki ei muistettu nyt, ei tehdä, mutta ai. Meidän amatöörivirhe ei voi mit naureta itsellemme, eikö venä? Mutta tää on hyvä. Mitä väliä? No okay. Ei se on niin vakavaa. Kyllä sit lähtee. Lopulta se lähtee. Täältähän me voidaan laittaa joku näistä ikkunoista. Joo, tässä. No niin, tää mennään pikkuikkunalla. Mä napsautan sormia. Sulla on vähän käsittämättömän hauskaa. Ihan mitä tahansa mä sanon. Kaksi, kolme, herää. Hyvin menee. En jatka vaan. Pahvilaatikko.
Kukka. Mulla on tässä ongelma nyt, kato, kun mä sanon jotain, niin no, näitä tämmösiä pahvilaatikko-ongelmia. Ja hetken päästä, kun lasken kolmeen, täysin läsnä, täysin rauhallinen. Ja ihmettelen, että miksi mun jutut on yhtä hauskaa. 1, 2, 3, herä. Mites toi pahvilaatikko? Naiset ei osaa päättää, mutta pahvilaatikko hauska vai ei? Siis mitä niinku tosta, niinku ihmiset, niinku, mä haluan puhua niinku tästä tieteellisestä aspektista. Moni pitää niinku tämmöisiä niinku feikkeinä, koska tämä näyttää niin epätodelliselta asialta. Mutta niinku, on tehty kuitenkin tutkimuksia näistä asioista, ja mä oon nähnyt just näitä muistiinpalautusjuttuja hypnoosilla. Mä oon nähnyt, miten hypnoosilla voi jopa, no kaikenlaista tehdä, mutta niinku, haluatko kertoa, että niinku, miten toi niinku toimii? Yleensä tämmöinen niinku perusväite just on, mikä mun mielestä on ihanaa, että ihmiset ei välttämättä huomaa tätä paradoksia, on se, että sanotaan, että hypnoosi ei toimi, okei? Ja sitten sen jälkeen sanotaan samassa hengenvedossa, että hypnoosi on vaarallista. Ihan hirveä paradoksi mun mielestä, että jos joku ei toimi, mitä se on vaarallista? Eli silloinhan, jos puhutaan tieteellisestä hypnoosista, niin sanotaan, että toi ei ole totta, toi on feikkiä, ja sitten yhtäkkiä samansa, että se on tosi vaarallista. Niin silloinhan tiedetään jo, että okei, tässä joku vähän ehkä haisee. Eli tosiasiahan on se, että hypnoosi on hirveän vanha, niin kuin tosi paljon käytetty menetelmä. Ja sitä on tutkittu tosi paljon. Ja jotkut ihmiset on tosi herkkiä hypnoosille, joillakin on aivot tottuneet menemään tosi nopeasti siihen rentoon tilaan. Ja niitä hypnoosin semmoisia esiasteita voi nähdä vaikka ihmisten silmistä, ihmisten eleistä. Mutta lopulta sitten se selviää vaan testaamalla, että mikä on sen ihmisen herkkyys ja kyky lähteä kokeilemaan, koska hypnoosi on aina kahdensuuntainen prosessi. Eli sulla täytyy antaa mulle lupa, että hei, voiks mä hypnotisoida sut? Tai mä kysyt, hei, haluatko lähteä hypnoosiin? Ihminen sanoo kyllä, niin me ollaan jo puolimatkassa sille. Eli se niin kuin tapahtuu yhteisymmärryksessä sen hypnotisoijan kanssa. Ja jos on kova vastustus, jos ollaan vastentahtoisia, niin en mä silloin lähde tekemään yhtään mitään, koska ei mun ole tarkoituskaan ketään vasten tahtoa lähteä manipuloimaan tai hypnotisoimaan. Mutta eikö hypnoosi just voida käyttää hyväksi? No, eikö nyt mennä siihen, mä haluan kysyä yhden jutun. Joo. Miksi ihmiset on niin helposti hypnotisoitavissa? Tätä mä oon miettinyt paljon. Et tästä on myös erilaisia salaliittoteoreita, että miksi meitä on luotu näin helposti hypnotisoitavaksi? Onko se niinku kontrollia varten, mitä varten? Oletko miettinyt? Se liittyy oppimiseen. Me ollaan niinku semmoisia synnynnäisiä oppimiskoneita, ja ensimmäiset 7 elinvuotta me ollaan, jos mietitään aivojen taajuuksia, niin lähempänä semmoista teettataajuutta, mikä on hyvin rento oppimiselle avoin taajuus. Ja kaikki, mitä me saadaan meidän mieleen ennen 7 ikävuotta, niin menee tosi syvälle, eli just sinne alitajuntaan. Ja hypnoosissa me mennään, jos sitä taajuutta käytetään mittapuuna, niin mennään vaikka sinne teettataajuudelle muuttamaan erilaisia asioita. Eli se on meissä synnynnäinen keino. Kun me nukahdetaan illalla, niin me ensiksi mennään niitä aivojen rentouden asteita beta, alfa, teetta, delta. Delta on syvä uni, eli REM-uni. Ja beta on rento tila. Beta on siis niin kuin on korkea beta, matala beta, mikä on rentotila. Me ollaan nyt ehkä semmoisessa beta-tilassa. Ja alfa tulee vähän väärinpäin tässä alkossa, niin alfa on rennompi kuin beta. Ja me mennään näissä eri taajuuksissa koko ajan pitkin päivää. Ja jokainen ihminen on käytännössä useita kertoja päivässä erilaisissa transsin tiloissa. Kun ajaa autoa, sä oot yhtäkkiä perille ja mietit, että kuka ajoi autoa. Sä olit transsissa. Sä heräät, sä oot tosi suggestiivisessa, alttissa tilassa. Ja se on osa semmoista niin kuin hypnoottista tilaa. Sä oot nukahtamassa just siinä valveilla olon ja unen rajamailla. Hyvin hypnoosin kaltainen tila. Eli jokaisessa ihmisessä on se kyky mennä sinne. Ja osa meistä on tämmöisiä somnambulisteja. Ja somnambulisti on semmoinen, että se menee tosi nopeasti, tosi syvälle. Ja pystyy vaikkapa amnesiaan, eli unohtamaan sanan, unohtamaan numeron, unohtamaan nimen. Jotkut pystyy tekemään positiivisia hallusinaatioita, eli näkemään jotain, mitä ei ole tässä. Vaikka näkemään, että tuossa pöydällä olisi koira, vaikka siinä ei ole koiraa. Jotkut pystyy tekemään taas sen, että ei näe jotain, mikä on tässä.
Ja se on yhtä hämmästyttävää ja ihmeellistä joka kerta, kun joku ei näe jotain, vaikka se on nenän edessä. Ja kompastuu vaikka toiseen ihmiseen, eikä näe eikä ymmärrä, mihin kompastu, kun on niin syvässä tilassa. Ja sitten ei tarvitsisi mennä hirveän syvälle, niin me voidaan poistaa vaikkapa kiputiloja. Ja mä teen nyt 2 viikon päästä tämmöisen, kun sitä on toivottu niin paljon, että ihmisillä on kroonisia kipuja. Niin mä opetan ihmiset, miten sä voit säätää sitä sun kipuherkkyyttä hypnoosissa, itsehypnoosilla. Että sä voit laskea sitä sun kipua. Ja se on ihana taito, mutta miksi mä en poista ihmisiltä kipuja vaikka kokonaan? Tän takia. Mm-hmm. Että jos mä poistan kivun kokonaan, niin mä voin rikkoa itteni tosi pahasti. Niin kuin ei se kipu tarkoita, että kehon viesti, että hei nyt tässä on jotain. Jos meillä olisi kipu, niin siinä olisi paljon ongelmaa. Näin kuin dokumentti jostain harvoista ihmisistä, jotka ei tunne ollenkaan kipua, jos on itse asiassa vaarallista. Se on supervaarallista. Ja. Joo. Ja jokainen voi googlata, aika nopeasti löytyy. Ranskassa on yliopistollinen sairaala, mikä oli dokumentoinut hypnoosilla tehdyn avosydänleikkauksen. Joo, mä olin just niin kuin sitä, yksi oli esimerkki, mä en halunnut puhua tästä, mutta joo, ilmeisesti joo. Niin, että se on tosi mielenkiintoista, että semmoisen. Mä myös kuulin, että akupunktiollakin pystyy niin kuin olla nukkumatta leikkauksissa. Kyllä. Mielenkiintoista. Mutta sitten yksi asia, mikä on, että markkinoijat kautta aikojen on tienneet, että kuinka suggestiivisia me ollaan. Eli just näin. Eli kun me mennään vaikka television ääreen, me mennään transsiin. Jos mietii englanninkielistä sanaa, let's watch some TV programs, eli TV programming. Se on TV-ohjelmointia. Eli istu TV:n ääreen ja ei muuta kuin ota suggestiota sisään ja mieti, kun elämä alkaa muuttumaan. Eikä niin hyvän suuntaan. Tämä just mä oon miettinyt, että varmasti on pahoja hypnotisoijia. No, mä käynyt siihen hyvä paha termi, mutta niin tuohan on aika hullu juttu. Mieti, jos sä oot joku oikeasti semmoinen, joka tietää, mitä tekee, niin sähän voit niin kuin saada joku ihminen, vaikka mä kuulun näitä jotain CIA ja muita kokeita, mitä ne on tehnyt niin kuin hypnotisoimalla, että ne pystyy jopa käyttämään johonkin palkkamurhiin, tappoihin. Ne on tehnyt makeita kokeita. Siellä on kyllä laitettu LSD:tä ihmisille ja hypnotisoitu ja on laitettu ihmisiä hyppimään parvekkeelta tai siis ikkunasta, on laitettu yrittää tappamaan kollegaa. Virallisesti niin kuin ei ole onnistunut, että saa toisen tappamaan, mutta Mut tästä just voidaan mennä siihen, että minkälaiset ihmiset, jotkuthan on niinku helpommin hypnotisoitavassa kuin toiset. Ja toinen, mitä mä haluan myös kysyä, on se, että miten kauan joku hypnotisjuttu voi kestää. Että jos voit sä vaikka käske mun unohtaa loppuelämäksi joku tietty asia, vai onko siinä joku tietty raja, kun se voi tulla sitten takaisin? Miten se niinku... Törkeä hyvä kysymys toi, siis kuinka pitkään se vaikka kestää se vaikutus. Tosi vaihtelevaa, että kun meillä on myös tämä neurologia. Eli sen tehtävä on muistaa tutut vaikkapa hermoradat, tai tutut tämmöiset tottumukset, tutut ajattelumallit. Jos olet tottunut polttamaan tupakkaa vaikka 20 vuotta, ja me poistetaan se tupakan himo ja tupakoinnin prosessi susta, niin sulla on edelleen siellä se polku sun aivoissa. Et joku voi laukasta sen, mistä vaikkapa hypnotisoija ei ollut tietoinen, ja sitten sä saatat alkaa polttaa uudestaan, vaikka vuoden päästä. Mutta mikään ei estä, että hei, sitten tehdään uudestaan hypnoosi. Ja itse asiassa mitä enemmän ihminen käy hypnoosissa, sitä herkemmäksi hän sille tulee. Eli mitä enemmän me harjoitellaan sitä, niin sitä nopeammin mennään syvemmälle ja syvemmälle ja syvemmälle ja sitä isompia muutoksia. Okei, se on niin päinvastoin, kun monella aina tulet nousee kaikkiin asioihin, mutta tässä tapauksessa se joo, auttaa. Joo, se toistuu. Mitäs toi hypnoosin purku sitten, kun nähtiin vaikka tuossa videolla lavalla, hypnoosit naisen ja sen jälkeen sun piti purkaa se hypnoosi. Joo. Niin onko se aina sillä, että se hypnoosi on purettava vai voiko siitä itsestään niin kuin tavallaan ajan myötä kulla pois? Joo, tiettävästi kukaan ihminen ei ole jäänyt loppuelämäksi hypnoosiin. Okay. Siis niin kuin ns. Tässä tieteellisessä merkityksessä, vaikka jokainen täällä kulkeekin monenlaisessa niin kuin transsissa. Ja tommoset niin kuin hauskat suggestiot, niin totta kai mä aina puran ne, koska jos hän kuulisi aina kaiken, mitä mä sanon hauskana, niin sit hän niin kuin nauriskelisi sitten ympäri ämpäri tuolla. Mutta jos on vaikka hyvä posthypnoottinen suggestio, vaikkapa se, että sä juot riittävästi vettä. Voin ottaa tarkkaan, sä juot 3 litraa vettä päivässä. Tekee monelle hyvää. Niin. Eli tämmöiset mä yleensä jätän päälle. Ja kun mä teen vaikka näitä mun viikkohypnooseja, niin mä siellä tosi paljon sanon vaikka, että hei, sä rakastat itseäsi, sä hyväksyt itsesi. Että mä niin kun vyörytän ihmisiä positiivisiin suggestioihin. Voiko se olla semmoinen niin kun itsensä toistava ilmiö, että ensin se hypnoosi niin kun luodaan tavallaan uusi niin kun ajattelumalli sille kohteelle. Sitten... Kuka hypnotisoi? Sä olit sinä. Mä nyt voin leimaa kaiken sun. Ei vaan tota... Oi hyvä kysymys tulossa. Mä nyt vaan tuoda mikin lähemmäksi sua, tiedätkö? Mä olisin, että ääni kuuluu. Täällä tiputaan jo penkeitä. Mut hei, oli hyvä tuuri, ei ollut konetta tossa alla. Tää ei muutenkaan vastaa, jos savut nousi. Tää oli tässä tää...
Hei oikeesti, ihan legendaarinen, Minkkinen tuli tota vieraaksi ja sen jälkeen homma. Kiitos, hei, me lopetetaan nyt. Ei saa. Mä jatkan kysymyksiä. Joo, joo, jatka. Tässä oli esimerkki, mä kerron. Tää on esimerkki myös niinku tämmöisestä kuin pattern interrupt. Eli me just niinku muutettiin meidän tunnetila tosi nopeasti, mentiin ihan toiseen paikkaan, tapahtui yllättävää. Ja hypnotisoijat käyttää tosi paljon tämmöisiä tekniikoita, että tehdään jotain yllättävää, koska sun tunnetila muuttuu, ja sitten voidaan tosi nopeasti nuku. Joo, mä oon kuullut tästä siinä. Näin. Toi on mielenkiintoista. Samille kysymys. Onko Sanna-Mari hypnoti? Se varmaan tulee, kun se silmät näyttää hypnoti. Pystyykö silmistä nähdä, onko joku hypnotisoitu tai ei? Vai miten jollekin hypnotiset silmät, mistä se sanonta tulee? Sanna Marinille, mulle on laitettu, tätä multa on kysytty ihan repeatille Sanna Marinista. Ja hänellä on mielenkiintoisia eleitä ja ilmeitä. Siis sanotaan näin, että... Näin. Mutta se, että ihminen on aika vaikeassa paikassa, asemassa. En itse haluaisi olla siinä. Mä mielellä on täällä puhumassa teidän kanssa mukavaa läppää ja rennolla fiiliksellä. Mutta joissain tilanteissa hän näyttää siis pelokkaalta. Mä näen hänen silmistä, niin kuin hän on vaikka näin. Niin mä näen pelkoa siellä. En mä näe välttämättä hypnoosia, mä näen silleen, niin kuin, että mitä helvettiä tässä tapahtuu seuraavaksi. Joo, mä näen myös semmoista niin kuin tietämättömyyttä ja semmoista, että mulla ei ole mitään käsitystä, mitä mä teen. Hypnoosia tai ei, niin vaatisi ihan, siis niin kuin tieteellisen taustan pohjalta se vaatisi ihan jäätävästi, tiedäksä, psyyken lääkkeitä, aika paljon semmoisia, mitkä vaikuttaisi mieleen, jotta me voitaisiin pitää joku ihminen semmoisessa tilassa koko ajan. Koska se on tosi kuluttavaa. Eli nyt jos me alettaisiin sua hypnotisoimaan tässä ja sä olisit osoittautuisit herkäksi ja mä tekin sulle koko ajan, että nuku, sit sä teet, annan sulle suggestion, herää, sit sä teet jotain hauskaa, nuku, herää, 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 nuku, herää. Niin se ihminen menee ihan totaali niin kuin veteläksi. Ja Sanna Marin ei ole millään tavalla kehollisesti löysä tai vetelä. Hänen keho ei indikoi hypnoosia. Okay. Vaikka hänen silmänsä indikoi. Että sanoisin, että siinä ei ole kyse niin kuin puhtaasti siitä ainakaan, vaan voisi sanoa, ihan normaalista niin kuin tunnetilojen vaihtelusta. Ja sitten mikä täytyy muistaa, että kaikki on mediaa. Että ihmiset pitäisi ymmärtää, että ei ole, niin kuin, erikseen ei ole semmoista hyvää mediaa, että mä en vaikuta suhun, mä oon hyvä media. Ei ole erikseen, mä vaikutan suhun mediaa, vaan aina kun me katsotaan jotain, aina meihin vaikutetaan. Sen takia mä oon niin tosi kriittinen, ihan sama mitä tietoa mulle annetaan, niin mä katson, että no mitä suggestioita nämä antaa. Et kun puhutaan, että me eletään pelon maailmassa, tätä niin kuin, miksi se sanotaan, clickbait-otsikoita ja niin pelkopornoa lehdissä. No okei, mä näen iltasanomispelkopornoa, sit mä näen jonkin toisen ihmisen feedissä, kuinka hän kritisoi pelkopornoa sillä, että tehdään pelkopornoa, niin hän tekee itse just sitä samaa. Että mehän tehdään sitä koko ajan. Helpoin tapa lopettaa kaikkien lehtien, kaikkien medioiden valta on yksinkertaisesti lakata katsomasta niitä, lakata jakamasta myös omia juttuja. Mutta mistä ihmiset saa uutiset, se on se ongelma? No tässä. Siinä se just onkin, että sitten pitäisi osata miettiä, että mitä mä otan sisään. Eli aina meihin vaikutetaan, vaikka se intentio olisi hyvä. Niin kuin just esimerkiksi mulla on friendi, joka ei seuraa ollenkaan uutisia. Joo. Ja sait jätä tuosta VR-junalakosta, kun se oli siellä paikan päällä, että hei, missä junat on. Et niin kuin tämän takia ihmiset. Ja kaikki hyvin. Niin, no se on fucking what. Aika hei vitsi, VR ei kuulekaan tänään. No niin, nyt mä annan sulle sun puhun, no, niin, sun kysymys. Joo, sori, mä tuodaan mikin lähemmäksi oikeesti, mä oon yrittänyt videoista. Niin, ei mitään, mä mietin vaan sitä just, että jos on vaikka hypnotisoit jollekin, että just että lopetat tupakan polta. Ja sit käytetään päälle, että sitä ei pureta. Aloita tupakan polta. Pitää olla varma. Mä autan. Hirveä himo röökata. Voiko se olla silleen, että se vaikka niinku on voimassa se niinku hypnoottinen vaikutus vaikka muutaman päivän. Ja sen jälkeen sitä tulee niinku tapa, mitä se ihminen alkaa niinku toistamalla tavallaan vahvistamaan. Joo, eli se on itse asiassa aika tärkeää, että se ihminen voi sitä itse nimenomaisesti toistamalla vahvistaa. Ja yleensä mä annan aina ohjeet. Että jos mulla on vaikka joku hypnoosi äänite, niin mä sit, hei, kuuntele tätä niin monta kertaa päivässä kuin haluat. Ja tätäkin kysytään paljon, että onko siitä haittaa, jos mä kuuntelen jotain positiivista sanomaa niin kuin useasti. Mä sit, ei oo. Ei siitä ole mitään haittaa. Että se menee sitten syvemmälle sinne alitajuntaan ja mä ohjelmoin itseäni positiivisesti sillä tavalla sitten. Niin just. Kyllä. Joo. Joo, mä kuulin tuosta röökin jutusta. Yksi guru sanoi, että jos haluaa lopettaa röökin, niin esität, että sä poltat röökin, kun se on se hengittäminen, mikä saa sut rennoksi.
Joo, siis tiedätkö, se, joo ja kyllä. Ja kaikki aineet, mitä me ollaan ikinä otettu, niin me voidaan toistaa niiden aiheuttamat vaikutukset meidän kehossa ilman, että me otetaan alkoholi, mitkä tahansa päihteet. Ai dänkikin. Ihan siis kaikki. Me kerran otettiin yksi nainen, kuka oli joskus vetänyt ekstaasia, ja otettiin hänen ekstaasikokemus, siirrettiin se toiseen naiseen, ja se tuli ihan pöllyyn. No nyt ollaan kyllä siisteillä jutuilla. Tämä oli Lontoossa yhdessä koulutuksessa. Se oli, mä olin vaan niin kuin, että mitä täällä tapahtuu, koska se ihminen nousi pöydälle ja alkoi pitää semmoisia bileitä, että sitten se täytyi siitä lopulta rauhoittaa ja purkaa se juttu hitaasti. Se oli niin kuin semmoinen risteytys hypnoosia ja suggestioita ja eläytymistä ja se oli, niin kuin, se oli mieletön kokemus. Siitä on kyllä aikaa paljon, mutta, okay. Mutta se avarsi mieltä. Tuli semmoinen, että wow, mitä tässä tapahtuu? Se on niin kuin ihania ne hetket. Että... No varmasti. Mutta ennen kuin mä haluan mennä tuohon, että miten erilaiset hypnostisojat käyttää ihmisiä hyväkseen just niin kuin markkinoimilla ja muulla, niin mä haluan kysyä, että tämä suggestion taso, että ketkä ihmiset on yleensä herkempiä suggestioille ja ketkä vähemmän? Sitä ei voi sanoa, että ketkä. Siis ei ole sellaista luokkaa, tyyli vaikka, että miehet on vähemmän herkkiä kuin naiset tai naiset on enemmän herkkiä kuin miehet. Että semmoista ei ole, että kaikki on herkkiä jollain asteella. Ja se on täysin riippumaton sukupuolesta, ammatista, koulutuksesta. On kuitenkin huomattu, että jos on vaikkapa paha ADHD tai ADD, niin voi olla vaikea keskittyä vaikkapa hypnotisoijan ohjeisiin. Mutta onneksi on myös muita menetelmiä, että ei tarvitse välttämättä kulkea semmoista hidasta polkua, että laske kolmeen ja rentoudu ja kahteen ja rentoudu. Vaan on myös muita tapoja sitten. Okei. Okay. Ja mitä mä haluaisin kysyä, on nyt tämä markkinointi. Et millä tavalla sä oot itse huomannut, että mikä on niinku tehokkaimpi hypnotisointi, missä nähnyt, että markkinoijat on käyttänyt ihmiseen? Onko se joku tietyt väriyhdistelmät, onko se joku tietty hokema? Mä kuulen, että jos hokee tietyt sanat kolme kertaa, niin sitten se niinku jotenkin menee. Mä en tiedä jotain toistoja tai millä Joo. tavalla ihmisiä yritetään niinku hypnotisoida? Se on vähän semmoista, jos miettii toi kolme kertaa, että saadaan ihminen mielensä sisällä vastaamaan sisäisesti. Kolme kertaa kyllä vaikka, että hei, onko sun lasissa kombuchaa? Kyllä on. Kyllä on. Onko tuolla striimi päällä? No, kyllä on päällä, joo. Ja onko minkkini sun vieressä? Kyllä. Niin, et sitten sit oletetaan, että me oltaisiin niin imbesille, että sitten se sanoo kaikkeen kyllä. No eihän se niin mene. Se on tämmöistä niin kuin jenkki myyntimarkkinointi kliseistä tekniikkaa ja taktiikkaa. Mutta meidän mielessä on koko ajan sisäistä keskustelua, mitä me nytkin käydään. Nytkin sä mietit ja pohdit, sä kävit sitä just äsken, sun silmät kävi sen. Sitten meillä on mielikuvia. Ja TV on tosi tehokas, että se tuo meille mielikuvia. Ja me TV:ssä saadaan hyvin usein isoja mielikuvia vähän niin kuin näin. Jos me halutaan korostaa jotain tiettyä asiaa, niin se yleensä nousee siellä kuvassa vähän isommaksi. Ja sitten vaikka Jenkeissä on paljon lääkemainoksia, niin lääkkeiden haittavaikutukset on tosi pienellä siellä. Eli tyyliin vaikka, että tämä lääke voi johtaa kuolemaan, ja sitten samalla näytetään hymyilevän naisen kuvaa. Siis se on niinku uskomatonta, mitä Jenkeissä tehdään näillä lääkemainoksilla. Ja tosi vahvasti käytetään suggestioita. Eli just puhutaan, että tämä lääke voi aiheuttaa todella vakavia niinku kuolemantapauksia ja vaurioita. Ja sitten sanotaan, että tämä lääke voi aiheuttaa aivan älyttömän vakavia kuolemantapauksia, supervakavia sivuvaikutuksia. Ja tässä eivät ole edes kaikki vakavat sivuvaikutukset. Ja samalla näytetään, kun lapset juoksee iloisesti terveen äidin kanssa, kun hän on ottanut tätä lääkettä sairautta, mitä hänellä ei vielä ole, mutta voi olla. Koska jos otat tämän lääkkeen, niin sulla ehkä ei tule sitä sairautta, mutta tämä vahvittaa muita sairauksia. Jes, konsultoi lääkäriäsi. Ja huomasit, että mä muutin tämän ääntä. Eli just se, että millä äänellä me sanotaan. Matala ääni on yleensä auktoritiivisempi, vaikuttavampi. Korkea ääni ei niinkään. Eli kuinka monta korkeaa ääntä on mainoksissa? Ei kovin montaa, vaan sillä on aina joku lempeä, miellyttävä. Me halutaan viedä ihminen hyvään tunnetilaan, koska kun sä oot hyvässä tunnetilassa, niin silloin se, mitä sä näet, menee sun mieleen siihen kohtaan, että kun sä näet seuraavan kerran kaupassa ton kombuchan tai vesipullon, niin sulle tulee siitä alitoisesti hyvä fiilis ja sua on alettu ohjaamaan ostamaan jotain. Valion maitomainokset, Teemu Selänne, ai että, tää maito on hyvää, se maito tulee sieltä sitä jotain pitkiä ja sitten sä juot sitä, niin mä muistan edelleen 80-luvun lapsena Teemu Selänteen maitomainokset. Ja mulle jäi siitä, maito on hyvää, maitoa pitää juoda koko ajan. Enkä mä juo maitoa joskus salaa. Okei. Okay. Musta tuntuu, että ne on käyttänyt niinku
no et ehkä palkannut hypnotisoijia auttamaan niitä markkinoimisessa ehkä, vai voiko se sitten jotain... Mielen asiantuntijoita, että ei se sinänsä hypnotisaatioon tai hypnotisointiin liity, vaan ihan psykologeja, psykiatria, ketkä on opiskelleet mielen toimintaa, millä rakennetta. Tämän takia mä kysyn, mä olen ehkä tehnyt hypnotisoijia, koska mä oon nähnyt jotakin mainoksia muita, mistä tulee hirveät välähdyksiä, ja, koska joo. Mitä mä oon kuullut, että niin kuin, vaikka sä et huomaa asioita, niin sit sun alitajunta huomaa jotain niin kuin yhdenkin sekunnin välähdyksiä jossain, mikä voi olla pienikin teksti jossain, niin sä kuitenkin nappaat sen joo, sieltä. Kyllä. Alitajunta käytännössä varastoi koko ajan kaiken tiedon, ja me ei huomata siitä kuin murto-osa. Eli tälle leikkimeisesti voisi sanoa, että me tiedostetaan 5% meidän ympäristöstä ja loppu menee alitajuntaan ja sieltä sitten suoratetaan meille erilaisten prosessien kautta se käyttökelpoinen tieto, eli se mitä me käytetään vaikkapa päätöksenteossa. Ja jos me tiedetään ihmisen päätöksenteon strategia mielessä, niin mä voin kertoa sulle asiat siinä järjestyksessä, mikä on sulle ok, riippumatta siitä, mikä on se asia, mitä sä haluat. Ja tässä nämä markkinat on niin kuin onnistuneet tosi hyvin, että niillä on aika paljon dataa, jos puhutaan tästä big datasta. Eli meillä on tosi paljon dataa ihmisten käyttäytymisestä. Ja me mennään aika lailla vähän samalla tavalla kuin Googlen navigaattori tietää tosi tarkkaan minuutin tarkkuudella, kelloajasta riippumatta, että minulla on perillä keskimäärin. Niin samalla tavalla on meillä tosi paljon dataa ihmisen mielentoiminnasta. Ja sitä käytetään koko ajan hyväksi, että mikä menee positiiviseen mieleen ja mikä menee negatiiviseen mieleen. Ja niiden kanssa tasapainotetaan, että... Ja sitä on tehty koko ajan. Ja sodissa käytetään tosi paljon sitä propagandaa. Voittaja kirjoittaa historian. Joo, se me ollaan huomattu. Kyllä, eikö niin? Kyllä. Ja mä aina jotenkin korostan ihmisiä niin kuin lähdekriittisyyteen, että ihan turha uskoa, mitä mä tässä jauhan. Että tämä nykymaailma on erilainen siinä mielessä, että meillä on kaikki tieto koko ajan saatavissa. Koko ajan kaikki tieto. Niin kuin yhden näppäimen päässä. Joo. Joku laittaa, kiitos lahjoituksesta, herra Metso. Puhukaa jossain vaiheessa median tuottamasta massahypnoosista ja kognitiivisesta dissonanssista. Joo, tässä todella hyvä toi. Joo. Laitettu. Mut siinä kun mä huomaan, että esimerkiksi Disney-pätkissä näkyy, että saattaa pikku pätkä tulla seks-sana tai joku tällainen. Et voiko mä nyt, jos mä laitan vaikka mun musavideoihin, mä laitan vaikka yhden sekunnin vilkahdus, josta vaikka seks tai jotain, niin sitten se saa ihmisen jotenkin kiimasemmaksi tai jotenkin seksuaalisemmaksi. Mä miksi niitä laitetaan tolleen... Niin kuin pikku tuommoisia välkähdyksiä, jotain viestejä. Se on outoa. Se on outoa. Siis mun mielestä yeah. Ihan erittäin outoa. Ja sen mä tiedän, että näitähän on tehty niin kuin aikojen alusta saakka, kun TV keksittiin, niin on kokeiltu monenlaisia tapoja vaikuttaa ihmisen mieleen. Siis se on ihan fakta. Eikö Amerikassa ollut joku semmoinen, että iltauutisten aikaa, ihan silloin kun televisio tuli alun perin, muistelisin, että ainakin tämmöinen niin kuin salaliitto on edelleen netissä, että soitettiin aina kansallislaulu illalla, jos mä nyt ihan väärin muistan. Joo. Ja sitten siellä välissä näytettiin aina niinku sanoja ihmisille. Ne liittyy jotenkin, niinku, että osta täältä tuotetta tai mitä ikinä. Mutta onko niinku tämmöisiä? Varmasti on. Mä itse olen sitä mieltä, että se on hyvin hidasta niin kuin ohjelmointia. Mm. Et mä en itse ymmärrä, miksi mä tekisin jotain noin kököisesti ja hitaasti. Että jos on jotain sanottavaa, niin mun mielestä se pitää laittaa niinku suoraan isolla kaikille, koska niin kuin lööpit tekee. Niissä toistetaan koko ajan tiettyjä asioita koko ajan, koko ajan, koko ajan. Ei tarvitsisi pitää tuommoista niin kuin piilotettua viestintää ja koko tämmöistä käyttää. Hmm. Et koko ajan sitä kyllä tehdään. Mutta mä katson itse niin vähän TV:tä, että mä katson enimmäkseen just jotain Netflixistä, jota joskus kuvittaa, mutta en mä niin kuin sinänsä seuraa niin tarkkaan enää vaikkapa uutisia tai tämmöisiä. Mä en saa siitä mitään lisäarvoa. Mä pysyn kyllä kärryillä koko ajan. Siis tämähän on niin kuin todella laaja ala, kun mä nyt tässä koko ajan kuunnellut ja miettinyt sillä, että onko tämä niinku sellaista, että hallinnoidaan niinku ympäristöä ja sitä niinku ilmapiiriä, vai sitten ymmärtää vähän, että miten ihminen yleensä niinku ajattelee, että miten niinku ne patternit voi ehkä mennä. Sitten mä rupesin miettimään, että sun pitää olla myös verbaalisti todella lahjakas, että pystyt käyttämään oikeita sanoja ja yhdistelmiä niinku mielikuvien luomiseksi. Mehän kuitenkin ajatellaan niinku sanojen kautta, kyllä. Niin sillähän on todella iso merkitys myöskin. On. Ja yksi, mä niin kuin tykkään itse, että mä oon kielellinen ihminen. Mä tykkään sanoista, mä tykkään sanojen merkityksistä, piilomerkityksistä, niin kuin monista näistä asioista. Mä niin kuin tykkään tutkia merkityksiä sanojen taustalla. Kun ihminen laittaa mulle viestin, niin musta on kiva kuunnella sitä, että mitä hän oikeasti sanoo, mitä siellä ei sanota. Me tosi paljon me puhutaan just sitä, mitä me ei sanota. Ja mua kiinnostaa yleensä aina enemmän se, mitä ei sanota ääneen. Niinpä. Koska siellä on se niin kuin todellinen tieto.
kissallakin on. Kaikki alkaa vajoamaan pikkuhiljaa. No joo, alkaa vajoamaan. Todella rauhallinen tunne. Todella. Vähän järki kuin slimmikaan tulee niin. Mehut. Niin mun piti kysyä hypnotisoinnista ja vapaasta tahdosta. Joo. Onko vapaata tahtoa? Niin, tätä. Meillähän on tämmöinen hypnotisoijien salaliitto, että me sanotaan, että no ei. Olisi jatkanut näin. Mutta siis mä koen, että totta kai meillä on vapaa tahto. Me ollaan aina, ja itse asiassa mikä tärkeää, meillä on vapaa tahto siihen, miten me reagoidaan meidän ympäristöön. Koska ympäristöä me ei voida muuttaa, kun pitkällisen työn ja jutun kautta, niin musta on paljon helpompaa muuttaa omaa itseä, omaa reaktiota elämään. Se on jotenkin helpompaa. Ja on tosi vaikea saada ihmistä tekemään vasten tahtoa mitään. Se on vaikeaa, mutta se ei mahdotonta. Ei se mahdotonta niin. Ole. En mä koe, että se olisi mahdotonta. Että jos ihminen on herkkä, niin totta kai. Kun mä oon kuullut mentalisteilta, että aivomme on niinku mestarihuijareita. Miksi ne huijaa? Chatti kysyy, että voitko ohjelmoida tai hypnotisoida kissaa, niin tuli tosta mieleen, että onko tämmöistä niinku hypnotisointitaipuvaisuutta niinku muilla tai eläimillä niinku havaittavissa? Puhutaan ehkä tämmöisestä niin kuin samaistumisesta johonkin eläimen rytmiin. Eli eläimethän on tosi herkkiä ympäristön niin kuin ärsykkeille ja eleille. Että moni on kertonut vaikka, että kun ne tekee mun kanssa jotain meditaatiota netissä, niin koira tulee viereen ja tulee koska se omistaja rentoutuu niin ja eläimet lukee koko ajan omistajansa. Eli sitten se koira alkaa hengittää todennäköisesti samaan tahtiin kuin omistajansakin. Joo. Ja sitten se alkaa rentoutumaan. Ja koirahan on mestari aistimaan vaikka äänenpainoista, että jos mä puhun hitaammin, niin koirakin rauhoittuu. Ja on rauhoittavia eleitä, mitä voi tehdä koirille ja ihmisille. Että hei, otetaanpa ihan iisisti. Jos halutaan rauhoittaa tilannetta, mä näytän kädellä alaspäin, niin sitten se tunnelma laskee. Lapset on vähän niin kuin vaikka villejä, niin sitten voi illan sanoa, että okei. Okay. Enkä mä sano mitään, että olkaa hiljaa, vaan okei, okay. Kättä alas. Joo. Se on jännä juttu, kun eläimet, moni luulee, että ne on niin kuin meitä alempana kaikissa asioissa, mutta energisellä tasolla tuntuu, että ne ei ole, koska mitä mä oon kuullut esimerkiksi, jos sä oot jännittynyt, niin esimerkiksi käärme huomaa sen. Jos sä menet niin rennossa olotilassa, niin se käärme ei niin tee sulle mitään. Ja sama juttu esimerkiksi ampiaiset, jos sä haluat vaikka hunaja-ampiaspesästä, niin ne aistii, jos sä oot jännittynyt, ja sitten ne niin on puolustusmekanismit päällä. Mutta sitten, eli ne niin aistii tavallaan niin jännityksen ja energiaa, mitä niin kuin ehkä nyt suurin osa ihmisistä ei aisti. Ja hevoset on tosi herkkiä. Mä oon jonkun verran valmentanut ratsastajia, niin ne niin sanoo, että silloin vaikka joku kilparatsastus menee tosi hyvin, kun sä oot niin kun samassa rytmissä sen hevosen kanssa, sen eläimen kanssa, että niin elätte ja hengitätte samaa tahtia. Sitten sen huomaa, se ratsastaja sanoo, että heti kun mennään eri rytmiin, eri aaltopituudelle, niin sitten se hevonen tekee ihan omiaan. Ja kyllä se vaistoaa sen, että mä itse oon siis aina ottanut tavaksi, että jos joskus vierailen hevostallilla, kun meillä lapset ratsastaa, niin yleensä mä katson, miten se hevonen hengittää ja lähestyn sitä tosi neutraalilla energialla, neutraalilla ololla ja hengittelen samaan tahtiin se pollen kanssa. Niin tekee monenlaisia juttuja. En mä tiedä, liittyykö se siihen, mutta monta kertaa siltä hevonen laittaa joku reaktio sitten. Okei. Pieraseen. Ei sillä ole niin väliä. Ei, joo. Ei, mutta kun mä oon toivonut jo niin pitkään näissä podcastissa on joku hypnotisoija. Välillä on ollut jotain, jotka osaa näitä hypnoja, mutta ne ei sit ole hirveästi kertonut siitä tai näyttänyt mitään. Nyt meillä on avattu hypnotisoija ja mä oon innossani. Niin mä haluan kysyä, tuossa alussakin kysyttiin, että on slimmillä hypnoosia ja muuta. Mut, mä haluaisin, olisiko mahdollista saada aika sut hypnotisoimaan? Mä haluan nähdä sun suggestiotaso eka. Joo, siis katsotaan sun suggestiotaso. Eli siis ei sun tarvitse miettiä mitään, mutta onko sulla ok? Eli sun ei tarvitse sinänsä niin kuin miettiä mitään. Ja ihminen joko on heti herkkä suggestiolle tai ei. Ja nyt mä testaan tässä itse asiassa sun, no enpäs kerrokaan mitä mä testaan. Mutta tää on vähän vaikea, kun mä en voi demonstroida itse, mutta laita kädet näin yhteen ristiin. Risti niin kuin sormet lomittaa, kun mä en saa laitettua mun sormia lomittaa. Näin, laitat kädet niin kuin rukoilisit. Noin. Hyvä, tää onkin hyvä. Ja nyt nosta kädet ylös, näin, sun tasalle, näin, ihan tähän niin kuin lähelle silmiä. Jes, just noin. Ja sitten laitat tosiaan nää ja sitten ihan puristat, että sulla, jes, toi on hyvä. Ja nyt nostat etusormet ylös siten, että ne ei kosketa toisiinsa. Ja sun pitää kädet pitää näin. Oh. Se on vähän haastavaa, se on jokaisella vähän erilainen. Saaksenne, pistä käsiä vähän lähemmäs, näin, jes, hyvä. Vähän voit laskea näitä kyynärpäitä alemmas, niin sulla on vähän helpompi olla siinä. Jes, hyvä. Huomaa, kun mä sanoin sulle, että laske kyynärpäitä, niin sä nostit niitä.
mielenkiintoista. No nyt saako sormia vähän irti toisistaan? Hyvä. Älä päästä niitä yhteen. Sormet irti toisistaan. Noin, hyvä. Kato sille sormien väliin. Joo, hyvä. Ja nyt hetken päästä, kun sä katsot sormien väliin, pidä ne irti toisistaan. Hyvä. Sä katsot sinne sormien väliin, niin sä huomaat, että ne alkaa lähestymään toisiaan magneetin lailla. Juuri noin hitaasti, mutta varmasti. Ei mitään kiirettä. Juuri noin. Hyvä. Ja sun ei tarvitse vastusta. Mä huomaan, että sä perutat niitä takaisin, kun sä et halua, että ne menee yhteen. Ne menee yhteen. Meillä on aikaa. Mä tiedän, että ne menee yhteen. Kun ne menee yhteen, niin sulje silmät mahdollisimman hitaasti. Ei nopeasti, vaan hitaasti. Niin hitaasti kuin mahdollista. Just noin. Se on pirullista, ne vaan menee yhteen. Ai, yes. Hyvä. Ja hetken päästä mä kosketan sun käsiä hyvin nopeasti. Juuri noin. Hyvä. Just noin. Rento pääsy. Juuri. Vieläks. Hyvä. Täysin rennoksi. Vieläkin rennoksi. Hyvä. Joka henkäys rentouttaa sua syvemmälle ja syvemmälle. Ja mä otan sun kädestä kiinni. Päästä kädet irti. Just noin. Täällä. Just pysytään sen rentona. Hyvä, just noin. Kuuntele vaan. Just noin. Katsotaan, mitä sun käsi tekee. Hyvä. Ja hetken päästä, kun me kosketaan sun oikea kättä, niin sun käsi menee täysin veltoksissa, kirjaimellisesti romahtaa tuohon sun syliin. Just noin. Täysin veltoksissa. Vielä. Op, stop. Siinä, hyvä. Yes. Hyvä. Ja hetken päästä mä lasken kolmeen ja mä otan sun kädestä kiinni ja mä nostan sun kättä ylös ja sä avaat silmät ja katsot tänne, oot täysin hereillä. Sitten mä kerron sulle, mitä tapahtuu. Hyvä, jes, avaa silmät. Jes, hyvä. Noin. Nyt sun käsi meinas haluta jäädä siihen, mutta tosi mielenkiintoista. Eli sä oot varmaan aika analyyttinen, sä koko ajan mietit vähän, mitä tapahtuu. Mm. Ja nyt tää on semmonen juttu, että tällä mä testaan ihmisen sisäistä suostuvuutta hypnoosiin. Ja mä en ottaisi sua lavalle muuta kuin tunnin harjoittelun jälkeen. Sä olisit erittäin hyvä kandidaatti, koska sulla on tosi herkästi jää kädet katalepsiaan. Ja katalepsia tarkoittaa sitä, että sut voisi varmaan niin kuin 5-10 minuutin hypnoosilla, mikä on ihan sairaan lyhyt aika, saada sille, että sun käsi on ihan niin kuin super tiukasti tässä. Ja sitä ei saa niin kuin millään alas. Mutta se vaatisi semmoisen 5-10 minuuttia harjoittelua. Koska tämä on tosi hyvä. Ihmiset miettii, että miksi mä teen tämmöisen. Koska tämä on niin kuin luontainen tapa, että sormet haluaa mennä yhteen tuossa asennossa. Ja mä mittaan siinä, että okei, miten yhteistyökykyinen sä oot. Mutta tehdään toinen testi. Jätä mullekin sitten joku testi. Haluatko tehdä? Joo, mä voin tehdä. Okei, kissa, nyt mene pois. Kiitos. Tämä ihmisiä kiinnostaa kuitenkin. Nämä on tämmöisiä niin kuin ihan tosi ABC-juttuja. Tässä ei mennä varsinaisesti hypnoosi, joo, vaan tässä testataan sitä halukkuutta. Koska hypnoosissa on kyse halusta. On kyse halusta mennä hypnoosiin. Okei. No haluatko sä lähteä kokeilemaan? Joo, mä oon ilo mielellä. Sä oot ihan okei. Okay, mä otan vaikka kuulokkeet. Yes, hyvä. All right. Ja tehdään sulle tämmöinen tosi klassinen testi molemmilla käsillä. Tämä on niin kuin ehkä semmoinen klassikkojen klassikko. Yeah. Ja laita molemmat kädet näin suoraksi. Yes, vaakataso on hyvä. Mä vähän vielä katson. Tää on aika hyvä. All right. Ja sulje silmät. Kiitos. Ja nyt suljettujen silmien takana voit hengittää ihan normaalisti. Mä huomasin, että sä vähän pidätit hengitystä, niin anna hengityksen kulkee normaalisti. Ja hetken päästä toinen käsi, mitä mä kosketan, niin alkaa tuntumaan painavammalta ja painavammalta. Ja mä en vielä sano, että kumpi käsi se on, mutta toinen käsi alkaa tuntumaan painavammalta ja painavammalta. Ja nyt mä kosketan sitä kättä. Ja kuvittele, että tämän käden päälle tulee joka hetki lisää painoa. Kun mä kosketan sitä seuraavan kerran, niin siihen tulee yksi tiiliskivi lisää. Semmoinen perusharkko. Just noin, se tulee siihen lisää. Näen nyt sun mielessä, koska mä tiedän, että sä oot visuaalinen ihminen, että siihen tulee koko ajan lisää painoa. Mä haluan, että kokeilet sanoa itsellesi mielesi sisällä, että painavampi.
Joka henkäyksellä se käsi on painavampi, just noin. Keskity siihen vaan siihen käteen, se on painavampi. Ja painavampi. Juuri noin. Tunne kuinka vetovoima kasvaa sen käden kohdalla. Ja on ihan ok hymyillä, on ihan ok nauraa, koska hypnoosi ei ole ikinä vakavaa puuhaa, ainakaan mun kanssa. Ja huomaa kuinka se käsi on vaan painavampi. Mä jätän tän käden hetkeksi tähän, anna sen olla vaan painavampi ja painavampi, juuri noin. Keskity siihen. Joka henkäyksellä painavampi ja painavampi. Mä hetken päästä kosketan sua sun vasempaan käteen. Ja se vasen käsi on kevyempi ja kevyempi. Se vasen käsi alkaa nyt kevenemään, juuri noin. Tunne ikään kuin sitä nostetaan. Vasen käsi on kevyempi ja kevyempi. Ja oikea käsi on raskaampi. Joskus auttaa. Ja sä kuvittelet, että tähän sormeen on sidottu heliumpalloja. Ikään kuin vetää itse just tätä sormea ylöspäin. Kuvittele, kuinka sitä vedetään ylöspäin ja ylöspäin. Juuri noin. Vielä lisää. Hyvä. Ja kuvittele vielä, kiinnitä huomiota tähän käteen ja kuinka se on vieläkin raskaampi ja raskaampi. Hyvä. Keskity vaan. Just noin. Vieläkin raskaampi. Vieläkin raskaampi. Vieläkin raskaampi. Juuri noin. Vieläkin raskaampi. Hyvä. Ihan kuin se käsi olisi löytänyt oman tahdon. Nyt siellä alkoi tapahtumaan jotain. Käsi menee alemmas ja alemmas. Ja hetken päästä masken kolmeen ja kolmosella sun kädet jää siihen, missä ne on ja sä avaat silmät. 1, 2, 3, avaa silmät. Avaa silmät, hyvä. Wow. Okei. Sulla on kehossa tietty kyky, mutta samalla tietty vastustus, mutta sun silmissä sä olit jossain. Sun mielessä sä olit kauempana kuin sun kehossa. Ja tää on tosi mielenkiintoista. Sun kädet on tietyllä tavalla vähän niin kuin katalepsiassa. Mä kosketan niitä, niin päästet ihan rennoksi. Noin, hyvä. Eli sun keho ja mieli tietyllä tavalla vähän niin kuin irtos tossa just toistaan. Musta tuntuu, onko sulla hämmentynyt olla? Ei siis. Ei, koska siis. Sun mieli itse asiassa rentoutui syvemmälle kuin mitä sun keho. Et sun keho on myös. Mä huomasin jonkinlaista kamppailua siinä. Joo, mä huomasin katalepsia, ja. Mutta sit joku siinä tapahtui tuossa lopussa. Että tämä rupesi niinku menemään enemmän alaspäin. Että sieltä tuli semmoinen halu. Ja nyt tämä on tosi tärkeä, että hypnoosiin mennessä meillä täytyy löytää se halu. Se on matka sun omaan mieleen, sun omaan voimaan. Ja osa meistä on niin ihmeellisiä, että ne niinku, niillä on heti siellä semmoinen ikään kuin kyky lähteä menemään tosi syvälle. Ja me voidaan aiheuttaa semmoinen shokkihypnoosi, mitä mä voin nyt tehdä, kun mä tarvitsen siihen molemmat kädet, millä me voidaan niinku lähteä menemään tosi nopeasti tietyn reaktion kautta tosi syvälle. Ja sä tarvisit, sulla olisit niin kuin tosi makeat lahjat mennä hypnoosiin tosi syvälle, mä luulen. Nimenomaan sun mielen puolelta. Se tuntuisi mulle, niin kuin, että sulla oli niin kuin mielenkiintoinen splitti tuossa sun niin kuin mielen ja sun kehon kanssa. Ja sulla on sama juttu, samalla tavalla, että periaatteessa jos sun käsi laitetaan katalepsiaan, niin ne herkästi jää paikalleen. Tuossa mä äsken huomasin sen, että se jotenkin hävisi joku niin kuin huomesta kädestä, että okei, miksi tämä on tässä? Että se jäi siihen, mä tietyllä tavalla. Mä sanon sulle vaan kerran, että sun käsi jää siihen, missä se on. Oliko se tietoinen siitä, että mä sanoin, että sun käsi jää siihen, missä se on? Nyt kun sä sanot, mä muistin sen, mä olin unohtanut. Ja sit se jäi siihen. Sit sä oot näin siinä, sit katsot mua näin. Ja sit mä sanon, että nyt laske kädet. Ja tässä on esimerkki post-hypnoottisesta, hyvin kevyestä suggestiosta. Ja mä puhuin hypnoosin tasoista. On ykköstaso, kakkostaso, kolmostaso, nelostaso, viitostaso, kuutostaso ja epävirallinen seitsemäs taso. Ai niin monta tasoa. Joo. Okay. Niin me oltiin nyt ykköstasolla. Yeah. Ykköstasolla. Ja jos mietitään vaikkapa muutosten tekemistä, jos mietitään vaikkapa lavahypnoosia, niin pitää päästä vähintään tasolle 3. Onko lavahypnoosia? Anna mä keskeytän, mutta onko se taso 3 lavahypnoosia? 3:sta 4:een, koska jos ihminen menee liian rennoksi, niin hän ei pysty toimimaan sillä lavalla. Mutta tästä sä tarvisit niin kuin lisäksi tämmöisen yleisen verbaalisen induktion, eli hypnoosin johtamisen. Eli se, että me lähdettäisiin
tekemään vaikka rentoutusta sun silmille, sun silmälihaksille, sit sä et enää haluaisi saada silmiä auki, vaikka sulla on se kyky saada silmät auki. Sitten me lähdettäisiin kokeilemaan niitä tasoja eteenpäin. Eli tämä katalepsia on periaatteessa niin kuin ykköstaso. Sitten vaikka se, että sä et saa silmiä auki, voisi olla vaikka nyt kakkostaso. Ja sitten kolmos- ja nelostaso olisi sitä, että mä sanon sulle, että sä lasket numeroita alaspäin 99 hitaasti ja rentoudut syvemmälle. Ja lopulta, kun me lasketaan niitä numeroita, niin yleensä 97 kohdalla, eli vain kolme numeroa, niin sä et enää muista numeroita. Ja silloin me ollaan amnesiassa. Ja silloin me voidaan lähteä tekemään niin kuin monenlaisia temppuja. Ja sitten voidaan tehdä myös semmoisia testejä vaikka, että et puristetaan käsiä kiinni. Koska hypnoosi on hirvi, ja huomaa, että sä lähdet heti peesaamaan seuraamaan mua. Että sä oot nyt niin kuin tietyllä tavalla myös mun ryhmissä. No, ja nyt kun mä teen vaikka näin, niin sä itse äsken teet. Sä vatkit mua äänen. Eli se, että koko ajan täytyy niin kuin olla kartalla siitä, että mitä tapahtuu. Mitkä ne eleet, mitkä ne ilmeet. Ja sit sitä kautta mä voin niin kuin päätellä, että missä sä niin kuin oot menossa. Ja monelle se on niin, kuin niin pelottavaa, että nyt sä laitoit kädet tähän, koska tää on semmoinen rauhoitteleva. Eli että mä vähän nyt tässä nyt rauhoitan itseäni. Tämä on tosi alitaista. Eikö sulla välttämättä ole semmoinen olo, että sun täytyisi rauhoittaa itseäsi. Mutta tässä mentiin ehkä vähän semmoiselle epämukaiselle, että mitä vittua tästä. Vähän sinne päin. Sekin varmaan vaikuttaa, että on striimi päällä. Ainakin mä huomasin, kun piti niin striimistä tulla hypnotisoiduksi kaksi kertaa ollut lähetyksessä mukana. Se tekee vaikeammaksi rentoutua. Niin, tiedätkö, sitä just. Sä koko ajan mietit, että mitä tuolla nyt tapahtuu. Tai kyllä. Joo, mutta siis mä niinku tykkään tästä just sen takia, että ihmiset on aina erilaisia. Että jos mä vaikka työskentelen jonkun ihmisen kanssa lavalla tai jossain, niin sit mä joudun aina etsiä uusia keinoja, että mitähän tässä tapahtuu ja miten me voidaan niinku tehdä. Ja sitten se on niinku semmoinen suola, että mä en ikinä tiedä, mitä tapahtuu. Ja sitten se on se, vaikka silloin kun kuvattiin yhtä TV-ohjelmaa, niin silloin niinku osa oli liian herkkiä hypnoosiin. Että ne meni niin syvälle, että ne oli vaan ihan veteliä. Että niillä ei voinut tehdä mitään. Ja osallista taas ei mitään, että ne oli vaan niin kuin silmät auki koko ajan. Mitä enemmän rentoutin niitä, niin sitä enemmän ne virkistyi. että se meni ihan eri suuntaan. Mutta eikö tässä vaadi paljon mielikuvitustakin? Tai silleen niin kuin hyvä mielikuva, että tietysti mitä ajatellaan, että painavat kivet tulee mun päälle, mutta ajatella se helium pallo mun kädessä. Joo. Ja se vaatii mielikuvitusta nämä niin kuin testit. Ja nämä testit on minun mielestä rakennettu just sillä tavalla, että ne ei ole semmoisia helppoja. Koska minä viihdehypnotisoijan roolissa, niin haluan nähdä, ketkä ihmiset lähtee itse toteuttamaan sitä hypnoosia, itse toteuttamaan sitä suggestiota. Mä oon vaan se kanava, mikä tuo sen ihmisen omat kyvyt esiin. Ja on eri asia tehdä terapeuttista hypnoosia kuin viihdehypnoosia. Ne on kaksi ihan eri asiaa. Eli vaikkapa terapeuttisessa hypnoosissa, niin me tehdään tämmöisiä induktioita, vaikka jos mä salaan tässä sun kättä. Yeah. Mä sanon vaikka, että hei hyvä, katso sun käteesi. Hyvä. Ja huomaa, miten sun katse vaikkapa sumenee, kun käsi tulee lähemmäs. Ja sitten mä tässä annan ohjeen, että kun sun käsi koskettaa sun otsaa, itse asiassa saatkin tehdä se itse, mun ei tarvii. Eli liikuta kättä hitaasti sun otsaa kohti. Nyt vaan, kunnes käsi koskettaa otsaa, sulle silmät. Ja kun käsi koskettaa otsaa, se käsi jää kiinni siihen seuraavalla kerralla nyt. Just noin se jää kiinni siihen. Hypnoosien ohjeiden seuraamista. Ohjeiden kuuntelemista. Ja mä kosketan hetken päästä sun oikea kättä ja sun silmät pysyy edelleen kiinni. Juuri noin. Sun käsi on itse aika kataleptinen. Mielenkiintoista. Sun käsi ihan tommonen. Okei, kato vielä sun kättä. Näissä noin. Hyvä. Yes. Ja nyt sä huomaat, että se mitä mä katon monta kertaa tossa, niin on sun silmiä. Mut sulla nyt samalla sun pitää yrittää pysyä kartalla, kun sun pitää tehdä tätä live-striimiä myös, mutta keskity hetkeksi tähän käteen. Ja kokeillaan tämmöistä mielenkiintoista juttua, että kuinka rennoksissa saat kädet. Kokeileks mä nyt? Rennoksi mä sen käden. Älä vielä. Sulle silmät. Hyvä. Ja nyt hetken päästä, kun mä hipasen sun kättä tähän näin, niin sun käsi menee täysin veltoksi. Ja tällä mä mittaan sun kykyä rentoutua nopeasti kehollisesti. Ja kun mä lasken kolmeen, mä kolmosella kosketaan sun kättä. Ja sun tehtävä on tehdä siitä mahdollisimman rento, että se tipahtaa sun syliin. Vähän niin kuin märkärätti. 1, 2, 3. Just noin. Ja avaa silmät. Hyvä. Ja laita silmät kiinni. Hyvä. Ja avaa silmät. Hyvä. Voitaisiin tällä tavalla lähteä pumppaamaan sua niin kuin rennommaksi ja virkeämmäksi. Rennommaksi ja virkeämmäksi. Ja sitten se yhtäkkiä olisikin
tosi syvälle. Ja nyt se, mikä on mielenkiintoista, niin sun käsi jäi nyt vähän rennoksi, vaikka mä sanon, mutta nyt mä sanon, että se pysyy tässä ihan täysin. Niin se pysyy siinä. Eli sä oot itse asiassa nyt enemmän suggestioherkkä, kun sä unohit tämän live-striimin, tällä on mitään väliä, mitä tuolla tapahtuu, niin sä oot koko ajan herkempi. Ja nyt katso tätä, mä kosketan sitä, niin se menee vielä rennommaksi. Katso tosi tarkkaan. Ja muista, tää on sun juttu. Ei mun. Joo. Sun juttu. Niin kosketat, niin teet vaan uudestaan, mutta vieläkin rennommaksi. 1, 2. Ja sillä hetkellä, kun mä kosketan sitä. Niin huomaan, mä itse asiassa nyt en rentouta sun kättä, vaan nyt sun käsi on enemmän katalepsiassa. Eli mä johdin sua harhaan. Mm. Ja nyt mä voisin lähteä se tästä... Tuntuu, että se neijuis nyt vähän. Eikö se niin kuin, jännä? Joo. Nyt mä voisin sanoa, että mitä enemmän sä yrität laskea sitä kättä, sitä ylemmäs se nousee. No siis mä, nyt mä tajun. Joo. Ja nyt mä voin vaikka puhua sun kanssa, se pysyy tälleen näin. Se pysyy siinä. Joo, nyt. Nyt mä, kyllä. Ja tämä on tätä, niin kuin mitä me tehdään. Tätä kutsutaan englanniksi fractionation. Tähän voisi pysyä vaikka kuinka kauan. Se itse asiassa sulla on niin kuin loputtomat voimat siinä kädessä. Että se voi olla vaikka koko loppulähetyksen tässä, jos sä haluat. Ja kaikki on vaan, että no nyt sille jää se käsi tohon. Mutta hei, jotta sulla ei tule tämmöisiä juttuja, niin kuin mulle tulee, niin kato vielä tätä pistettä tässä. Ja kun mä kosketan, niin sun käsi menee ihan täysin rennoksi. Ja suljet silmät. 1, 2, 3. Täysin rennoksi. Just näin. Hyvä. Ja mä otan sun kädestä kiinni, pidä silmät kiinni. Ja hetken päästä, kun se käsi koskettaa ja tippuu sun jalalle, niin sä menet vieläkin rennommaksi. Ja sä tunnet päässäkin semmoisen nytkähdyksen. 1, 2 ja 3. Just noin. Hyvä. Ja sun pää lähti menemään taaksepäin. Avaa silmät. Hei. Sun pää lähti menemään taaksepäin. Eli sulla itse on se indikaatio siitä, että ne ihmiset, kelle retkahtaa pää taaksepäin, niin voi yhtäkkiä mennäkin itse tosi syvälle semmoiseen Esdale-tilaan, mikä ei ole välttämättä käyttökelpoinen viihteen kannalta, mutta vaikkapa kivunpoiston kannalta. Ja sitten toinen indikaatio, sun silmät, tekee niin kuin mä näitä kamerassa näkyy, niin ne menee ylöspäin. Se on indikaatio siitä, että itse asiassa sä voisit olla vaikkapa viihdehypnoosin mielessä aika hyvä. Sä vaatisit pientä harjoittelua. Et olisi siis ensimmäinen valinta, mutta jos sä kävisit vaikka 2 showssa, ja nyt kun sä lähdet itse, nyt sä teit sen, mistä me puhuttiin tuossa aikaisemmin. Kyllä. Huomaatko, mä tein sun nyt sen, mistä me puhuin. Sitten sä olet nyökkäilemään tai sanoit, kyllä, hei, itse mä oon hyvä hypnoosissa, mä oon hyvä hypnoositahti. No miltä sun käsi tuntuu? No se on siinä nyt. Okei, mutta nyt on tosi tärkeää, että kato mua silmiin, seuraa mun sormea. Ja... Samaan aikaan, kun mun sormi menee alaspäin, niin sun silmät seuraa sitä ja sun luomet tulee tosi raskaaksi, ne painuu kiinni. Ja alemmas menee just näin. Silmät kiinni, täysin kiinni. Nyt rentouta sun silmien ympärillä olevat lihakset niin rennoksi kuin mahdollista. Juuri noin. Yhtä rennoksi kuin toi käsi. Miellyttävä, ihana rentous, aivan niin kuin nukahtaa. Ja hetken päästä mä otan sun oikeasta kädestä kiinni ja se käsi on täysin rento, aivan täysin lötköpötkö, niin kuin kissa tuolla, aivan täysin veltto ja rento. Ja sun kädestäkin sun käsi on yhtä rento kuin kissa, joka haluaa olla rätti. Ja hetken päästä, kun tää käsi tippuu sun syliin, niin sun pää tippuu samalla tavalla tosi rennosti, rauhallisesti alaspäin. Ja sun silmät rentoutuu vieläkin syvemmälle. Kohta mennään vieläkin syvemmälle. 1, 2 ja 3, just noin, täysin rennoksi. Ja sä syvennät sitä rentoutta jokaisella henkäyksellä. Ja se on niin miellyttävä tila, että syvemmälle sä menet, sitä rennompi susta tulee. Ja sä voit olla siinä. Ja jokainen sana, minkä minä sanon, rentouttaa sinua syvemmälle. Hetken päästä mä lasken 3 ja mä otan sun kädestä kiinni. Sä virkistyt täysin hereille. Sun käsi toimii täysin normaalisti. Ja sun katse on kirkas ja sä oot täysin läsnä, täysin hereillä. Mä otan sun kädestä kiinni ja kohta mä nykäsen sun kättä ylöspäin. Ja sä virkistyt, sä heräät, sä tuut pois tuolta transsista, syvästä transsista. 1, 2, 3, herää täysin. Ja. Sun käsi on vieläkin ihan lötköpötkö. Joo, mutta mä oon käyttänyt vähän aikaa sitä. Nyt, no joo. Joo.
Mutta se on harjoittelua. Ja tämä on ihana indikaatio siitä, että se on harjoittelua. Tuossa se oudon juttu on se, että sä haluat ottaa vastaan käskyä. Kun mä oon aina semmoinen, että mä haluan ottaa vastaan käskyä. Joo, ja sit sä periaatteessa sopetat itseasiassa. Mutta eikö toi tee ihmisestä alistuvaista? Jos sanotaan, että kaikki nyt olisi... Tosi hyvä juttu. Niin kuin sugestio herkkiä, niin eikö se sitten just niin kuin semmoisen, että sä sit otat vastaan helpommin kaikkia käskyjä? Joo, itse nyt sä näytit, että mistä sä otat sun käskyt vastaan. Mutta hei, alkakaa seuraamaan ihmisiä. Sä näytit, että jos joku sanoo sulle, sä näytit, että missä sun mielessä auktoriteetti sijaitsee. Eli se on ylhäällä ja täältä. Se tulee, tää on sun niin kuin käsien tapa kertoa, missä sun mieli pitää auktoriteettiasioita. Ja kun puhuttiin tuossa, miten meihin vaikutetaan, niin monta kertaa, kun puhutaan vaikka, että on tämmöisessä uskonnollisessa tilaisuuksissa näitä kaatajia, niin aina, jos mietitään, että miten kaadetaan ihminen, nyt ei sen tarvitse nousta, mutta se kaatajan käsi on täällä ylhäällä. Huomaa, sun katse siirtyy, mä en se käskenyt, sun katse siirtyy käteen. Ja sitten me tehdään tämmöinen, mitä mä en nyt tee, koska se ei ole turvallista, ei mä kukaan tekee. Se kaataja itse ottaa tuohon noin, ja se työntää sun päätä taaksepäin, jolloin kun sun tasapainoelin häiriintyy, ja itse ihminen fysiologisesti hyvin helposti kaatuu. Toi kyllä saa semmoiseen tilaa jo äsken tänne. Eli tosi paljon puhuttiin, että Noora Karma hypnotisoi Ilkka Kanervan linnanjuhlissa joskus aikanaan, niin siinä oli kyse siitä mekaniikasta, että siinä vaikutettiin ihmisen tasapainoelimeen. Mutta eikö se ole tasapainokivet, mä oon kuullut tai tällaista? Niin korvissa on just ne, joo, kyllä ne kivet. Yeah. Mutta just se, että sillä vaikutettiin siihen ihmisen niin kuin tasapainoon ja silloin me kaadutaan. Ja semmosia mä en yleensä tee, koska se voi olla vaarallista. Tarvii avustajia taakse. Et se on niin kuin näin. Mutta tossa sä annoit tosi paljon taas tietoa siitä, että mitä sun tapahtuu. Nyt jos mä haluan alkaa sua ohjelmoimaan median avulla, niin mä huidon käsiä. Tää on niin kuin pöljää, mutta se menisi alitajuntaan. Että mä kerron jotain hyvää ja sitten mä pyyhän kättä tähän ylös. Taas sä katsoit mun kättä. Ilman mitään syytä. Se on niin kuin meille luontaista. Me seurataan jotain ja sitten mentalisti tekee näin, että mun käsi menee täällä. Tää olisi niin kuin leikki. Tekisin jotain täällä ja sitten mä vien sun huomion tänne. Mutta nyt mä tiedän, että mistä sulle tulisi käskyt vastaan. Ja nyt sä kerrot, että jos sä oot auktoriteetti vastainen, niin sitten mä muotoilisin mun lauseita vaikka niin, että sähän et tietenkään ota käskyjä vastaan. Ota käskyjä vastaan. Sugestio. Eli riippumatta siitä, onko ihminen myötämielinen vaikutukselle vai ei, me voidaan muotoilla ne sanat joko siten, että me ollaan samaa mieltä, tai mä voin olla eri mieltä siis siinä tarkoituksessa, että mä voin sanoa sulle vaikka, että ei tietenkään kannata ottaa käskyjä vastaan. Eli mä oon samaa mieltä sun kanssa, mutta samalla mä annan sulle piilotetun käskyn, minkä sä otat vastaan alitajuisesti, koska kun mä sanon sulle, että älä nyt hitto viekö ajattele mitään pinkkejä norsuja, niin sun mielessä on pinkki norsu, millä on dumpon korvat, mikä lentää tuolla jossain noin. Ja vaikka sä et halua ajatella sitä, niin sun pitää tietää, mitä sä et halua ajatella ensiksi, kun sä haluat päättää, että mä en halua ajatella sitä. Ja sit meihin on vaikutettu. Ja tällä tavalla on niinku todettu, että ihmisiin voidaan vaikuttaa niinku tosi paljon. Ja erilaisten lähteiden mukaan 98% ihmisistä on jollain tavalla hypnotisoitavissa. 20% on niitä, ketkä menee helposti tosi syvälle. Ja 98%? Niin, on hypnotisoitavissa. Se on aika iso määrä. Se on iso määrä ja se tuo toivoa. Eli esimerkiksi jos on vaikka allerginen nukutuslääkkeelle, niin jos sä kuulut siihen 98%, niin sä voit lähteä opettelemaan hypnoosia siten, että sä voit vaikka puuduttaa itsensä. Mä opetan ihmisiä tosi paljon puuduttamaan itsensä vaikka hammaslääkärissä, ettei tunnu vaikka se puudutepiikki. Mä kävin pienessä päiväkirurgisessa operaatiossa 2019. Se kirurgi sanoi mulle, että onko mun kaikki hyvin? Miten niin? No kun sä oot jotenkin niin rento, että kun hän pistää, niin sä et ees niinku nytkähän. Mä sanoin, joo ei mitään, että mä puudutin itteni. Mä olin hiljaa, mä odotin sitä reaktiota. Sitten sä, mitä? Sitten mä kerron vaan, että niin, että mä puudutin itseni tästä vyötäröstä alaspäin. Niin siis nappastin noin piuhat poikki. Niin ei enää minkkisiä maailmaa. Se on kuitenkin aika arka alue. Mm. Niin kuin kassit. Ja operoida. Niin, puudutin itse itseäni. Sitten sanoin, että hitsi, että suthan pitäisi palkata tänne odotushuoneeseen, kun osa tulee ihan täristen. Ja kun sä oot jännittyneen, sun iho kiristyy ja pieninkin kosketus tuntuu tekee tosi kipeätä.
Auttaisikohan rento musiikki siellä taustalla jotenkin? Auttaisi. Rento musiikki, suitsukkeet, tuoksut, kaikki tämmöiset voisi viedä meitä niin kuin erilaisiin tunnelmiin. Ja sitten kun mä sanoisin vaikka, että hei, tuskin huomaat mitään, saatat ehkä unohtaa tuntea. Tai että tosi pehmeä olo. Koska kun me kuullaan sana pehmeä, niin me mietitään pehmeää. Ja meidän aivot tuottaa salaman nopeasti pehmeitä tuntemuksia. Sä olisit, tiedätkö, mä näen, Antti, sä oot tosi herkkä transsille. Siis kerroit niin, mä ihan päinvastoin. Verbaaliselle. Vaikka niin kuin, sä ehkä oot eri mieltä, mutta en mä tiedä, harrastatko meditaatiota tai jotain. Voiko se vaikuttaa just se, että sä muutenkin oot niinku hengellinen ihminen? Niin, mä en tiedä. Se salaisuus, mitä mä itse näen tässä, on tämä rento olotila. Jotenkin tässä rennossa olotilassa sun ajatustapa jotenkin muuttuu. Jotenkin, en mä tiedä, jotenkin ehkä kun sä oot rennossa olotilassa, saatat jotenkin ehkä paremmin käskyä vastaan. Tämä on mun teoria nyt, mitä kyllä mä nyt tuli. Ja mä taas, sori mä pointtaan, mutta ihmisiä kiinnostaa. Sä taas näytit, saatat käskyä vastaan. No nyt sitten, meillä on kääntynyt nämä roolit tässä, kun mä oon höpötellyt, niin sitten se käännyit muhun kohti. Eli sä verifioit mulle sen alitajuisesti, että sä itse oot valmis ottaa multa vastaan käskyjä. Nyt kun mä sanoin sen, niin sä, ei. Mutta sä näytit, katot mua, hei, anna tuloa. Ja tämmöisiä eleitä mä katon ihmisistä, että hei, missä me mennään? Et mikä on se juttu? Ja nyt meillä on mun mielestä hyvä rento fiilis. Joo. Se oikeasti tää kombuchassi. Joo, tosiaan tää on jo safroni, joo, kombucha. Joo, se oli hyvä. Onko vaikea kytkeä niinku työaikalla ja vapaa-ajalla pois tuota niinku ajattelutapaa? Tai tuleeko ikinä läheisiltä kommentteja, että voitko vähän vähemmän analysoida? Tai? Mä en sano sitä ääneen. Nyt mä ylikorostan kaikkea, jotta ihmiset oppis, miten meitä manipuloidaan, miten meitä hallitaan, joo, miten meitä voidaan lukea. Että normaalisti kun munkaan tekemässä, niin mä en kerro yhtään mitään, mitä mä huomaan. Mä oon täysin niin kuin neutraalisti, täysin hiljaa, ihan normaali ukkeli kukkeli. En mä niin kuin, ei mitään semmoista ihmeellistä tuu siihen. Joo. Kun mua kiinnostaa tää sun sivulla, ootas hetki, on näitä kursseja. Joo. Mitä kaikkea niin kuin sä tarjot ihmisille? Mitä kaikkea pystyy tarjota ihmisille? Vaikka mitä, kuule. No, jos sä kelaat alaspäin, joo, vielä siinä, niin nämä on suosituimpia. Nämä mä halusin ilmaiseksi. Eli just vaikka toi, että jos haluaa funtsailla, että miten vaikka pääsi silloin eroon tulkasta. Mä käännän roolit toista päin. Niin tuolla. Siis esimerkiksi toi eron tupakasta hypnoosilla. Osa pääsee kerrasta, osa ei pääse. Ja mikä ihmisillä eniten on, niin on toi uni. Että me nukutaan niin vähän. Että uni on semmoinen, mitä niin kun, kysytään eniten. Olisiko apuja uneen, rentoutumiseen, stressiin. Ja nyt on noussut uutena trendinä toi kivun poisto. Ja mä niin kun, en opeta niinkään semmoisia spesifejä tekniikoita enemmän, niin kuin niinkään. No NLP-kursseja mä opetan, koska niistä on aika paljon hyötyä, että me opitaan vaikka se, että miten me ajatellaan, miten meidän mieli toimii. Sori, mä sanoin aikaisemmin tuo NLP, joo, mutta voitko tarkentaa, mitä se tarkoittaa se NLP? Ja tulee sanoista Neurolinguistic Programming, ja tosi kiistelty, voisi sanoa, niin kuin sen elikäisen ajan tosi kiistelty, että mitä sillä pystytään tekemään. Mä en niinkään keskittyisi siihen nimeen itsessään, vaan että mitä se opettaa. NLPhän on kasa eri psykologisista suuntauksista otettuja ikään kuin malleja siitä, miten me ajatellaan. Se on niin kuin tämmöinen, sanoisin, että jos yhtään tuntee terapiamaailmaa, niin vähän niin kuin lyhyt terapia niin kuin tapainen suuntaus, mutta se on enemmän, no siis self-help, ehkä kirous jollekin. Self-helppihän se on. Yeah. Että mä opin vaikka sitä, että okei, kun mä herään aamulla, mulla on ensimmäisenä tommonen mielikuva ja tommonen fiilis, ja NLPn avulla voidaan vaikkapa muuttaa se, että mitä mä ajattelen, mitä mulla on mielikuvissa. Ehkä se on niin kuin enemmän sitä. Chatti kysyy, onnistuuko kuorsauksesta pois pääsy hypnoosilla? Toki on jäänyt tosiaan paljon. Siis osalle se on toiminut tosi hyvin, osalle taas ei mitään vaikutusta, koska kuorsaus liittyy monta kertaa siihen, missä asennossa sä oot. Niin. Ja mä oon myös hengitys, Timo Lampen oli täällä se hengitys. Joo, Timo on tosi hyvä. Se antoi näitä suuteipejä ja just se, että jos hengität vain nenän kautta, niin sitten se kuorsaus loppuisi. Joo, just näin. Ja sitten voi olla, että hengittää kylellä, että jokuhan liimaa golfpalloja selkään tai pingispalloja. Oh, ja okay, sitten kun sä menet näin, niin sitten käännytkin tuohon. No, tiedätkö tästä tapauksesta, mitä nämä mentalistit on antanut esimerkkejä, jos laitat vaikka nämä golfpallon leikkaat kahtiin, joo, ja sitten laitat silmän päälle, niin sitten sun aivot niin kuin koko ajan kehittää, niin kuin, jos sulle aistiärsykkeet, niin se kehittää niitä itse.
Et sit jos sä niinku tälle pistät pimeä, niin sit alkaa tulee niinku kuvioita jossain lyhyessä ajan päästä, alkaa niinku syntyä kuvioita, mitä sun aivot niinku projektoi luo. Mikä tää on niinku? Tämmösiähän voisi itse asiassa hyvin moni kokee tätä, että jos menee tämmöiseen kellultatankkiin. Joo, floating, eli, joo. Eli tämmöiseen vähän niinku aistideprivaatiotankkiin. Jos olisi täysin pimeätä, täysin painotonta, ei ole ääniä eikä mitään, niin sit sun aivot alkaa tuottamaan semmoista. Ja mä joskus fiilistin, että mä haluaisin mennä tämmöiselle niinku pimeyden retriitille. Yeah. Eli 3-4 päivää huoneessa ilman valoa. Ja sit sä niinku alat oikeasti sen, sun aivot alkaa tuottamaan niitä kaikenlaisia niinku mielikuvia. Hallusinaatioita siis toisin sanoen. Että just en ottaisi sitä, että se liittyy golfpalloihin mitenkään. Mutta jos me ollaan riittävän pitkään silmät kiinni, niin meillä alkaa tulemaan erilaisia kuvioita tai joskus jopa fraktaaleja. Siis semmoisia niinku, vähän niin kuin matemaattisia kuvioita, mitä me nähdään. Ja sitten just mikä mussa näkee, että onko se vaan niinku joku hermoston tuottama aistiharha, mutta joskus joku voi nähdä niinku tosi selkeitä mielikuvia. Ja silloin taas mietitään hypnoosin tasoja, että ollaan vaikka jossain tasolla, missä mä voin hallusinoida. Eli tässä on, niinku, tässä on niinku tosi monta vaihtoehtoa, tosi monta semmoista vastausta siihen, että mistä voi olla kyse. Okei, mielenkiintoista. Mut onks nää nyt sulla on... Tässä on lisätuotteet 3+ nää. Joo, sit mä tein tommosen ihmeiden vuosipaketin, kun mulla on tosi paljon materiaalia. Niin sit mä ajattelin, että okei, sieltä saa niinku kaikki. Eli jos sä kelaat alaspäin. Aata, joo, mä laitan tän full screen, yes. Mä unohdin. Joo. Sit mä scrollaan alaspäin, vielä alaspäin. Vai meniköhän siihen? No tossa on vielä alaspäin. Ah, sorry, joo. Yes, niin siinä on vaikka nyt, mä opetan sillä itsehypnoosia. Meditaatiota, sitä, miten me voidaan kohdata ihminen paremmin. Sitten on vaikkapa esimerkkinä itsetunnon verkkovalmennus, profilointia, liiketoiminnan koulutusta, missä on enemmän vaikka myyntiä, sateentekijää, mikä on taas havailaista ho'oponoponoa, minkä koulutuksen mäkin olen käynyt joskus. Mikä se tarkoittaa nyt Kiinasta? Mikä ihme sateentekijä Hawaii? Joo, eli siis ho'oponopono on itse semmoinen ikiaikainen havaijalainen parantamisen menetelmä, mikä keskittyy enemmän rakkauteen, mistä mä tykkään enimmäkseen puhua. Eli siinä sanotaan tämmöiset niinku perusmantrat vaikka, mutta tärkein niistä on ehkä se, että kun mieleen tulee jotain, mistä mä en välttämättä pidä, niin mä pystyn päästämään siitä ajatuksesta irti paremmin, kun mä sanon sille, että hei, mä rakastan sua. Ja siinä käytetään ikään kuin sitä, mutta se on tosi laaja se ho'oponopono-kokonaisuus, että se vaatisi melkein oman jaksonsa. Okay. Mutta siitä on tosi paljon tietoa löytyy kyllä niin kuin netistä. Eli ho'oponopono itse asiassa jostain pitäisi aloittaa. Mä sanoin, hei, opiskelkaa ho'oponoponoa. Tosi yksinkertaista, tosi tehokasta ja vie sua niin kuin varmasti hyvälle fiilikselle. Joo, sitten oli voimarentous, rakkausmeditaatiopaketti, luo unelmien sielmä, voimanpesä, minivalmennus. Voimanpesä on ihan. Mikä se on? Siinä mä opetan muutamia kundalini-joogan harjoituksia, millä me nostetaan meidän sisäistä. Aha, se on se, joo, mäkin teen kundalini-joogaa, joo. Mä oon siis itse, mä oon kundalini-joogan opettaja. Ah joo, oho, okei. Okay. En ole turbani päässä täällä, mutta senkin koulutuksen on käynyt tuolla KRI:llä. Miten usein sitä niin kuin, yleensä kannattaa tehdä? Kerran viikossa, joka päivä? Mä teen joka päivä. Siis joka päivä? Joka päivä, siis mä teen kundalini-joogan harjoituksia. Joo. Eli, mutta enemmän mä teen hengitysharjoituksia. Eli just se, mistä Timo puhui, niin nekin ovat itse asiassa kundaliini-jooga-pohjaisia. Tai siis en voi sanoa pohjaisia, joo, mutta hyvin paljon samaa viitettä on siellä. Että kyllä mun elämän yksi isompia muutoksia on ollut just niin kuin hypnoositaidot, itsehypnoositaidot, kundaliini-joogiset taidot, mitkä liittyy just hengitykseen, oman elinvoiman ja vitaliteetin nostamiseen ja energiaan. No, mutta mä en ymmärrä tätä itsehypnoosia. Millä tavalla se ero meditaatiosta itsehypnoosia? Itsehypnoosia on se, että mä oon harjoitellut itseni siihen, että mä pystyn rentouttamaan itseni sellaiseen mielentilaan, missä mä oon suggestioherkkä. Eli itsehypnoottinen tila on vaikkapa automaattisesti silloin, kun mä oon just nukahtamassa. No, mutta eikö meditaatiollakin päästä samaan tilaan? Meditaatiolla päästään just siihen samaan tilaan. Joku kysyy sitten siellä kuitenkin, että mikä on meditaatio ja hypnoosiero? Meditaatio on enemmän passiivinen prosessi, että mä vaan rentoudun ja sitten mä huomaan, mitä mun mielessä on. Meditaatiossa ei yleensä vaikuteta siihen, mitä mielessä on, vaan jos mietitään vaikkapa jotain zazen meditaatiota, missä tuijotetaan seinää ja hoetaan tiettyä mantraa, niin opetetaan mieltä palaamaan aina siihen, että hei, mä lasken ja lasken ja lasken. Kun taas hypnoosissa mä menen vaikkapa meditaatiotekniikoilla rentoon olotilaan.
ja sitten sanon itselleni minua auttavia suggestioita, eli kehotuksia vaikka, että voin hyvin, herään aamulla pirteänä, mulla on aamulla hyvä fiilis, tai vaikkapa, että kun mä menen esiintymään, niin esiintymistilanteessa mä tunnen rentoutta, se menee hyvin. Eli on tämmöisiä niin kuin tosi perusjuttuja, mitä moni urheilija käyttää aktiivisesti. Et monta kertaa, mitä mä oon jutellut monienkin urheilijan kanssa, niin no yksi oli, kenen kanssa juttelin, että tästä on pitkä aika kyllä, mutta oli Wilson Kirva. Ja hän sanoi, että ei hän ollut aina todellakaan parhaimmassa kunnossa, mutta hän oli mielessä voittanut sen kisan niin monta kertaa, että hän voitti sen. Mä kuulun mielestä semmoisen tarinan Sakki mestarista aikoinaan, joka oli vankilassa ollut pitkään aikaa, ja se niin kuin kävi sen päässä mielessä skenaario läpi, missä se voitti sen hetkisen shakkimestarin. Se niin kuin pelasi sen kanssa siellä niin kuin mielikuvana. Ja sitten joskus, kun se menikin kilpailemaan sen kanssa, niin se niin kuin voitti sen. Joo, ja se sanoi, että miten sä voitit, koska mä koko vankila ajan mä mietin vaan, että mä voitan sen. Joo, just näin. Ja sillä, tämä on se, mitä mä niin kuin yritän ihmisen monta kertaa sanoa, että kun me ymmärrettäisiin se, että me koko ajan luodaan sitä meidän tulevaisuutta meidän mielessä. Että ei se ole mikään semmoinen, että okei, no mulla on vaan karma, että mun elämä on tämmöistä. Vaan että mä nyt tässä hetkessä koko ajan luon huomista päivää, seuraavaa hetkeä. Että näillä meidän niin kuin, tämän hetken ajatuksella on ihan törkeän suuri vaikutus sille, että miten hyvin mä voin. Ja se on se, mitä mä niin kuin, haluan ihmisille antaa. On se, että me voitaisiin niin kuin, irrottaa itsemme pikkuhiljaa tästä ympäristöstä, näistä suggestiovyöryistä, tästä pelkopornosta, koska se kaikki vaikuttaa muhun tosi syvästi. Ja niin kun mä haluan, että jokainen ymmärtäisi sen oman voimansa, että mä voin lähteä milloin tahansa muuttamaan mun ajattelua. Ei se välttämättä ole helppoa, mutta se on täysin mahdollista. Ihan niin kuin joka hetki. Ennen kuin eksytään tuosta urheiluaiheesta pidemmälle, niin tuli mieleen tämä flow-tila, mitä yleensä puhutaan sitten niin kuin just urheilussa. Ja itse nyt niin e-sportsin parissa jonkun verran tullut toimittua ja siinä huomaa sen, että välillä pelaajat just menee semmoiseen niinku flow-tilaan. Että onko se, niinku se joku semmoinen jatkuva hypnoosi, missä saat niinku herkemmin tavallaan inputtia ulkopuolelta ja sitten toistat sen niinku itse, vai onko se hypnoosia vai? Siis se on itse hypnoosia. Puhutaan joskus autosuggestioista tai tämmöisestä. Ja sitten jos sulla on ollut joskus elämässä joku hyvä tunnekokemus, sä oot ollut flow-tilassa, niin sä voit näillä harjoitteilla palata siihen flow-tilaan, niin kuin siihen peak stateen. Eli mä luon itselle uudestaan sen täsmälleen saman kokemuksen, että joo, todellakin, joo. Todellakin, joo, just näin. Sekin on silleen, että kun ei sitä niin kuin aina ei saa pelaa sitä päälle, että se voi olla niin kuin välillä, että joo näin päivinä, että mä oon miettinyt tosi paljon sitä, että jos joku pelaaja vaikka treenaa 7 päivää viikossa tietokonepelaamista, ja sit se on yhtenä päivänä, se on todella hyvä siskussa, että joo. Se osuu jatkuvasti, jos vaikka pelataan ammuntapeliä tai muuta, ja sit muina päivinä se on niin kuin normailla tasolla, mutta olosuhteet ei muutu ollenkaan, etenkään tietokonepelaamista, sä oot aina siinä samalla pisteellä, sä oot periaatteessa samassa tilassa, mutta sitten välillä niin menee vaan tosi hyvin ja sä voit päästä siihen flow-tilaan. Olisiko niinku jotain semmosia keinoja tai niinku tämmösiä, mitä voisi kertoa, että auttaisi niinku tossa esimerkiksi? No, mä yleensä menen niinku tosi helpoilla. Et jos, monella on vaikka joku maskotti. Mä kerron esimerkin. Että okei, mulla on tässä joku maskotti, mikä on se mun niinku hyvän onnen niinku lelu tai joku tää. Ja silloin kun mulla on se flow-tila päällä, niin mä otan sen maskotin vaikka käteen. Niin mä niin kuin assosioi itselle vähän niin kuin se Pavlovin kuolava koira, niin mä assosioi itselle sen reaktion siitä hyvästä tunnetilasta. Että aina kun mä saan vaikka fragin tai jonkun vada bing. Oi vitsi, oli paska juttu. No ei, mutta hei, mä saan sen fragin, mulle tulee niin kuin onnistumisen tunne, niin mä teen jonkin, minkä mä muistan. Mä tallentan sen mun hermostoon, mun kehoon. Ja tulee se fragi, mä otan sen käteen, vittu jes. Ja sit kun mä tarvin sitä samaa fiilistä, mä otan sen käteen, jes, ilman mitään syytä, mulle tulee se sama tila. Eli ehkä ne olis niinku onnenkaluissa ja tämmöisissä, mitä ihmiset yleensä käyttää. Tää tuo mulle hyvä onnea. Kyllä, tai, just näin. Mä aina juoksukilpailussa ykkönen, jos mä aamulla syön tätä ruokaa vaikka. Niin se ei välttämättä oo siitä ruoasta kiinni, vaan se on ei, niinku... vaan se on se tapa. Kyllä. Me ollaan niinku tapoimme orja. Ja mehän ollaan koko ajan, me ollaan niissä meidän tavoissamme kiinni. Me herätään, me pistetään sama jalkaan aamulla maahan ja tehdään samat rutiinit ja pestää hampaat, jos pestää ja käydään vessassa ja kaikki näin. Tämä on kyllä tosi mielenkiintoista. Tämä niinku aukeaa tässä lähetyksen aikana koko ajan mullekin enemmän sillä, että... Se on niin semmoinen mysteerinen juttu, niin. Ei ihmiset hirveästi kuule tuossa hypnotisjutussa. Kun mä katsoin Wikipediasta, missä se oli, että niinku tiedekin on vähän niin kuin... No siis on tehty paljon tiedetutkimuksia, mutta silti on paljon niinku harmaita alueita, mitä tiedekin ei vielä tutkinut ja voisi niinku tutkia. Että mitä kaikkea täällä niinku pystyy tehdä tällä hypnotisoinnilla ja kuinka paljon sitä voidaan niinku todistaa. No siis kyllähän nyt on, mutta silleen niinku
kaikissa eri osa-alueissa. Kyllä, niin. Mutta toinen, mitä mä haluaisin kysyä, tuossa on levelit, onko spiraaleilla mitään tekemistä hypnoosia, vai onko se oikeasti joku hypnotisoiva merkitys? Kun on näitä spiraaleita, on näitä, että sä näet tämän yhden viivan pidempänä kuin toinen, kun on tausta on erilainen. Onko nämäkin tämmöistä, liittyykö se niin hypnoosiin? Siinä on kaksi asiaa ehkä, että entisaikaan, kun alettiin tekemään hypnoosia, niin yritettiin keksiä kaikkea, että miten mä saisin jotenkin ihmisen, ja tehtiin vaikka tämmöisiä, että ei ollut sitä kellojuttua. Ei kelloa, ja sitten mä heiluttelen kättä tässä näin. Ja mä teen tätä 5 tuntia, niin sitten sä kyllästyt ja menet hypnoosiin. Niin siinä niin kuin spiraalissakin on vähän sama, että me ollaan myös niin kuin, vähän sama kuin se onnen, niin kuin, mikäli olikaan maskotta tai muu niin tapa, niin siihen spiraaliin on niin kuin kollektiivisesti assosioitunut hypnoosi. Eli ihmiset ajattelee, että spiraali, tässä on hypnoosia. Ja se ihminen ja hypnoosi on itse itsensä. Eli se on se, mistä siinä on enemmän kyse. Ja samalla, kun me mennään syviin hypnoositiloihin, niin on huomattu, että vaikka tämmöiset niin kuin fraktaalikuvat, mitä näytetään vaikka ruudulla, että mä voin pyytää vaikka ihmistä, että avaa silmät, katso tuota fraktaalia, niin se ikään kuin johtaa ihmistä syvemmälle tietyssä määrin, mutta se ei ole pakollista. Eli siis vastaus kysymykseen, mihin unohin vastaan suurin piirtein jo, niin että joo, se on yksi menetelmä, mitä voi käyttää, mutta se perustuu, mun mielipide on se, että se perustuu enemmän siihen muistamiseen, että niin, tämä oli tämä Akonke-juttu, viime olet hypnoosissa. Tämä spiraalikin, jos sä laitat vaikka pyörivän spiraalin tälleen, niin jos miettii sitä meditoinnin kannalta, että te laskette, puhun teistä, koska mä en ole itse ikinä meditoinut, mutta aletaan laskemaan silleen, että menee niin kuin ääretöntä kohti, jos sä katsot spiraali, mikä pyörii tälleen, kyllä, sehän on niin koko ajan matkalla sinne keskelle, ja se on vaan niin kuin se yksi sama kuva, mikä pyörii. Niin voisiko siinä olla niin kuin jotain sen, niin kuin sitä kautta? On, ja siis se on yksi, mihin me, että miksi vaikka hypnoosissa lasketaan monta kertaa, niin me hypnoosissa lasketaan, jotta meidän niin kuin, toinen aivopuolisko saa tekemistä. Koska toinen aivopuolisko on analyyttinen ja toinen aivopuolisko on se, mikä vaikka on luova ja rentoutuva. Aivan. Niin me niin kuin kuormitetaan aivojen eri osia, jotta me mennään sinne hypnoosiin. Eli siinä on itse just tätä niin kuin syytä ja tieteellistäkin puolta, että miksi mä vaikka pyydän jotain ihmistä laskemaan ja sitten se lähtee menemään rennompaa olotilaa. Eli kyllä siellä on niin kuin juttuja. Joo, just näin. Joku kysyi, millaista hypnoosia paniikkihäiriö? Please kysykää. Paniikkihäiriö, siis niitäkin on niin kuin todella monenlaisia. Et jos on niin kuin tosi semmoinen yllättävä ja akuutti reaktio, niin siihen häiriön hetkelle itse hypnotisoisin kokemuksen syvästä rentoutumisesta. Eli paniikkihäiriö alkaa kasvamaan. Me aletaan tunnistamaan ennen paniikkihäiriötä, että nyt mulla on paniikkihäiriön ensimmäiset askeleet menossa. Se on prosessi, mitä meidän aivot toistaa tosi hienosti. Niin siihen kohtaan syvässä hypnoosissa ohjelmoisin, että kun sä huomaat nämä askeleet, niin sun olo alkaa rentoutumaan. Ja sä alat vapautumaan. Sä alat hengittämään hitaasti ja rauhallisesti. Ja sit se ihminen lähtisi seuraavan paniikkihäiriön oireiden tai jokin ulkoinen tekijä laukaisee sen paniikkihäiriön, niin se ihminen vaan rentoutuu. Tällä tavalla mä lähtisin. Eli kaikkeen jännitykseen, vaikkapa jos joku suuttuu, vihastuu, niin auttaa aina rentoutuminen. Eli aina kannattaa miettiä sitä, että miten mä voisin lähteä rentouttaa itseäni. Vaikka, no just vaikka Lamppeni Timon hengitysjutulla, tosi hyviä juttuja. Nehän vie meidät, palauttaa meidät niin kuin johonkin hyvään tilaan. Hengitys on niin kuin tosi tosi tärkeä, kyllä. Mitäs tämän nyt on chatissa kysytty moneen kertaan tuota pakkohypnotisointia, että saadaan joku tekemään asioita vasten tahtoa. Niin onko se mahdollista, puhuttiin jossain vaiheessa siitä ihan niin kuin alkuajosta vaikka telkkarin kanssa. Mutta eikö nyt mitä tässäkin on niin keskustelussa tullut ilmi, niin varmasti ainakin auttaisi, että ihminen on niin kuin itse lähtökohtaisesti hyväksyväinen siihen. On todella harvinaista, että joku ihminen olisi niin herkkä hypnoosille, että vaikka hänen moraalinen koodinsa sanoisi, että en saa varastaa, niin että mä saisin hänet varastamaan. Niin just, okei. Okay. Eli se on, niinku, se on varmaan niinku promillen niinku todennäköisyys sille. Mutta se ei ole mahdollista, että jos mä vaikka teen vaikka katuhypnoosia tai lavahypnoosia, että jos se ihminen ei ole itse siinä mukana, että jos mä menen hänen niinku moraalikoodiston vastaisesti, niin silloin hän yleensä niinku herää. Että siinä voi tulla tämmöiset, no en todellakaan tee. Aha, ei väkisi, nuku. Kun varmasti on yritetty CIA ja muut on varmasti yrittänyt näitä temppuja ja vaikka millä keinoilla, niin jos nois, en mä tiedä mihin tulokseen ne on päätynyt, tästä voidaan vaan spekuloida, mä en tiedä. MK Ultra. Niin, sehän täällä Suomessakin on tehty niitä testejä, mä en tiedä mitä se. Mutta joku kysyy, että miten onnistuu trauman purku hypnoosilla? Siis miljoonilla eri keinoilla.
Joskus hypnoosissa mennään vaikka trauman hetkeen ulkopuolisena ja sitten muutetaan sen hetken tunnekokemukset. Eli siis sen voi purkaa sen reaktion, mikä meillä on. Siis se, niin kuin, se on tosi, niin kuin, en halua väheksyä traumoja, mutta siinä on kyse siitä, että me tosi paljon ollaan kiinni siinä niin kuin menneessä ja menneisyydessä. Ja se trauman purku on monta kertaa sitä, että mä poistan sen reaktion. Mä voin poistaa, se tapahtuma on totta, mutta mä en enää reagoi siihen. Mä pienennän sen merkitystä mun mielessä. Ja se voidaan tehdä siellä niin kuin rennossa olotilassa, voidaan ohjelmoida se meidän mieli toimimaan toisin. Ja tämä on just niitä juttuja, minkä takia mä itse ihastuin hypnoosiin ja haluan opettaa näitä asioita ihmisille. Ja nimenomaan, että me itse voidaan tehdä niitä asioita, eikä se, että me tarvitaan joku ulkopuolinen tyyppi aina heilumaan. Voisiko tuota ajatella sillä, että sulla on niinku polku, mitä sä oot aina kulkenut, just puhuttiin näistä niinku hermoradoista tai mistä ikinä. Joo. Et sen sijaan, että sä tekisit kokonaan uuden polun, että okei, nyt sä unohdat täysin tämän trauman, mikä sulla on, niin kannattaakin tehdä sille, että mennään hetken aikaa sitä traumaattista polkua ja sitten lähdetään siitä niinku pois, että aletaan tekemään siitä niinku semmoista uutta haaraa käytännössä. Joo, siis on joskus ollut semmoisia keissejä mulle, että on ollut tosi kauhea lapsuus. Mm. Että vaikka, että mulla ei yhtään hyvää hetkeä lapsuudessa. Ja sitten mä sanoin, että okei, että mitä sä haluaisit? No, että hän olisi hyvä lapsuus. Mä, että mitä jos me luodaan sulle kokemus siitä, vaikka se on totta, että sulla on tunne siitä, että sulla on hyvä lapsuus. Sitten joo, kokeillaan. Sitten me luotiin muutamalla istunnolla hänelle hyviä lapsuuden muistoja, mistä hän sai hyviä fiiliksiä. Ja hän alkoi luottamaan enemmän itseensä, uskomaan enemmän itseensä. Hän ei ollutkaan niin traumatisoitunut. Hän edelleen muisti ne lapsuuden huonot jutut, mutta hän valitsi keskittyä siihen uuteen, hyvään. Ja tämä on mulle tosi hämmentävä, mutta sitten kysyin, että no missä esimerkiksi sulla on vaikka sun menneisyys? Missä se on? No meidän mielessä, muistoja, mistä niin kuin sanottiin, niin puolet on vääristyneitä. Niin miksi me ei voitais alkaa ajatella meidän menneisyydestä toisin? Että se on niin kuin tosi vapauttava. Tämä on se niin kuin, ehkä se ydin, miksi mä niin kuin haluan tätä sanomaa vielä eteenpäin. Että hei, jos joku voi hypnoosissa niin kuin luulla, että toi vesi on vaikkapa vahvinta alkoholia ikinä ja humaltua siitä, niin miksei se voisi yhtä hyvin hypnoosissa unohtaa kaikkia niitä hirveitä asioita, mitkä meni jo. Et kun monta kertaa menneisyydessä on parasta se, että se on ohi. Se meni jo, mutta meidän mieli toistaa sitä. Ja sitten me samalla tilataan lisää sitä samaa, ikään kuin, niin kuin tulevaisuudesta. Joo. Diippi. Mulla oli mielessä jotain, mutta se ehti jo unohtua tuossa, kun mä keskityin täysillä. Onko mitään huonoja kokemuksia sillä, että on hypnoosi vaikuttanut huonosti johonkin kohdehenkilöön? Tai? Hyvin yleistä. Sitä kysytään tosi paljon. En sano huonosti, mutta et se, että hei, kun mä meen vaikka näihin sun viikkohypnooseihin, niin mua alkaa itkettää hirveästi. Sitten mä sanoin, että okei, mitä tapahtuu sen itkun jälkeen? No sit hän on niin kuin hyvä ja vapautunut olo. Eli hyvin usein, kun me rentoudutaan, niin meistä saattaa päästä niin kuin monenlaisia tunteita, ikään kuin esiin ja pääsee purkautumaan. Niin semmosia on ollut. Mutta mä itse, niin kuin, mä en tee terapiaa. Mä en niin kuin koe sitä omaksi jutuksi, että mä niin kuin ottaisin vaikkapa pahasti mielialasairauksia omaavia ihmisiä hoitooni. Mä haluan siinä mielessä kantaa sen vastuun, että pitää olla enemmän lääketieteellistä kokemusta. Että vaikka mulla on niin kuin paljon kirjatietoa, niin mulla ei ole lääketieteellistä tutkintoa. Niin kuin joku kysyy, hypnoosi on jossain tapauksessa psykoterapia-kysymysmerkki. Niin, toi on varmaan se vastaus. Hypnoosi on väline. Eli hypnoosi on yksi menetelmä. Eli psykoterapian alla voidaan käyttää vaikka NLP-tä, lyhytterapiaa, logoterapiaa, mitä tahansa niin kuin kuvataideterapiaa. Ja se on psykoterapiaa. Mm. Psykoterapia on myös vaikkapa psykoanalyysi. Okei, mua kiinnostaa kaksi asiaa. Joo. No mennään enää kuin yhteen, kyllä mä muistan tämän toisen. Mutta tämä muistin hakeminen, mikä tämä sana nyt on? Unohdiksä sen? Mä en sanoisi psykoosti, kun sä hypnotisointi, joo. Niin millä tavalla sä niin sanotaan, mä voin muistaa vaikka mun unohtuneen salasanan. Mitä, millä tavalla sä tekisit? Mihin sä ohjelmoisit tai käskyttäisit mun muistot menemään, että mä saisin vaikka mun pankkitilin salasanan? Pystyisit sä hypnotisoimaan kuin tuntemattoman sen pankkitilin salasanan? Ja sä nyt tuntun tämmöisen absurdinen. Jo. Niin jos mä haluaisin, niin kun, että joku muistaisi jotain, niin mietitään vaikka, miten Alzheimer-potilaita hoidetaan. Heille annetaan vaikkapa hajuärsykkeitä, tiettyjä tuoksuja, ja sitten ne muistaa, se tulee eri paikasta se muisto, ne muistaa sen tuoksun,
ja sitten muistaa, mitä sen tuoksuun liittyy. Yksi esimerkki. Aha, joo, eli, joo. Eli mä niin kuin kartoittaisin sen, että okei, no missähän tilanteessa sä oot käyttänyt sitä salasanaa viimeksi, ja sitten mentäisiin siihen tilanteeseen, rakennettaisiin se tilanne, se tunnetila, koska muistaminen on hyvin usein myös sitä tuntemista ja tunnetilaa, eli sitä kautta. Ja sitten ihan yhtä hyvin me voidaan lähteä, jos ihminen on yhteistyökykyisessä syvässä hypnoosissa, me voidaan lähteä rakentamaan sitä hetkeä, että nyt katso tarkemmin, että mihin kirjaimiin sun sormet osuu. Ja sitten me lähdetään sitä hakemaan sieltä. Ja sitten sieltä voi tulla se heureka. Hmm. Että sehän se on. Ja se on semmoinen aavistus, ja se voi olla se, niin kuin, se tunne, että toihan se on. Okei. Okay. Mitä mieltä sä oot Inception-leffasta? Mä tykkään hirveästi sitä. Mä tykkään sitä leffasta. Se on kova, se, joo. Se on kova. Mä oon katsottu varmaan 4-5 kertaa. Mä tykkään siitä konseptista, että voidaan istuttaa ajatuksia toisten mieleen. Ja sehän on totta. Eihän se, niin kuin, sitähän me tehdään koko ajan. Yeah. Olisi niin kuin tyhmää luulla, että kun meihin ei istuta ideoita. Et kun miettii, että lapsi syntyy tähän maailmaan, niin se ensimmäisen kosketus tähän maailmaan on oman äidin alitajunta. Mm-hmm. Että se on se maailma, missä se lapsi alkaa elämään. Että meihin istutetaan paljon äidin maidossa, kohdussa. Lapsi aistii äidin stressihormonit, kehohormonit, kehon tilan. Ja lapsi päättelee, että minkälaiseen maailmaan hän syntyy. Jos äiti on tosi stressaantunut, syntyy vaikka maailmaan tai maahan, missä on sota. Niin se lapsi syntyy sotatilassa. Se on ihan erilainen syntymä kuin syntyy vaikka Suomessa, jos sota. Mm. Ja tällä tavalla meihin on niin kuin tosi syvästi ohjelmoitu vaikkapa monenlaisia asioita. Ja ne menee sukupuolelta toiselle. Joo, tämä on ymmärtänyt myös sukupuolelta toiselle. Okei, mä haluan kysyä, kun mä nähnyt näitä videoita, kun munkit sytyttää itsensä tulee ja ne tappaa itsensä sillä tavalla. Niin liittyykö se tähän hypnoosiin? Hypnoosiin on ne itsensä, että ne ei tunne kipua, vaan onko ne pois kehosta sun mielestä, mikä sun teoria tähän on? Jos mietitään tulen mekaniikkaa, miten jos itse ihminen sytyttää, tämä on vähän tylsä varmaan tämä vastaus, mutta siis sehän vie kaiken hapen. Sähän tukehdut itse asiassa, sun keuhkot palaa, sä tukehdut siihen. Ja se kuolema voi olla tosi nopea kyllä siinä, mutta mä en ole kuullut tommosesta. Miten mä oon missannut? Joo, tommosia protesteja on ollut jossain Tiibetissä muissa, missä ne ei ole tykännyt hallinnosta muuta. Ne munkit on vaan sytyttänyt bensaa päälle ja sytyttänyt itsensä tulee meditaatioasennon. Sitten joku 10, 20, 30 sekuntia sitten tippuu alas, siis, ei kuulu mitään. Joo, niin tosi vahva niin kuin itse hypnoottinen tila, meditatiivinen tila. Että sähän voit mennä, niin kuin Intiassahan on tehty niin kuin vuosisatojen ajan, vuosituhansien ajan. Joogit on istuneet piikkimatolla, eikä tule mitään vahinkoa kehoon. Se on yksi osa sitä. Me kutsutaan sitä vaikka hypnoosiksi, mutta on tosi, tosi niin kuin huikeita kirjoja, mitkä on kirjoitettu muistaakseni 1900-luvun alkupuolella, kun tiedemiehet, sen aikaiset tiedemiehet menivät Intiaan tutkimaan, että mitä nämä joogit ja meditaatiokurut osaa tehdä, niin hämmästyttäviä juttuja. Ne oli kirjoin niihin kirjoihin, ja mä ajattelin, että ei tämä ole totta. Yeah. Että kuulemma siellä on vieläkin luolan seinässä kädenjälki, kun joku joogi painoi käden sen materian läpi. Joo, kyllä mäkin olen kuullut tällaisia juttuja. Hämmentävää, mutta mä oon itse sillä tavalla aika, niin kuin mä tutkin kaikkea koko ajan. Et jos kysyt, mitä sä teet niin kuin työksestä, mitä sä erottet työn ja vapaa-ajan, että ei mulla ole erikseen työ- ja vapaa-aikaa. Et nyt tänäänkin mä niin kuin opiskelin taas uusia hypnoosijuttuja ja sitten lueskelin yhtä tieteellistä julkaisua ja kattelin kaikkea ihan niin koko aastaan. Ajan kuitenkin niin kuin opit lisää. Ei pelkästään niin kuin opeta, vaan samalla opit itsekin koko lisää. Ajan, joo. Et mä oon ihan semmoinen niin kuin loppumaton addikti tähän tiedolle. Ja sitten yhtäkkiä mä saatan mennä ja vitsi, että mitähän toi niin kuin prossun speksi toi. Ja sitten mä alan kasaamaan jotain konetta. Et mä oon niin kuin vähän tämmöinen aika laajalla skaalalla niin kuin toimin. Okei. Mielenkiintoista. Ja just se, että kun ihmiset haluaa aina laittaa ihmiset johonkin boksiin, niin mä oon vähän semmoinen, että kun sanot, että sä tuota käskyä vastaan, niin mä ajattelin, että mua ei mihinkään boksiin laiteta. Että mä saatan toisena päivänä olla vaikka kuvaamassa jotain, tai sit mä saatan miettiä jotain koodaamista, tai kotisivuja, tai jotain. Että mä niinku tykkään tehdä kaikkea. Joo. Mä en mietti tuota hypnotisoija tai hypnoositermiä. Joo. Että silloin ehkä jotenkin vähän semmoinen niinku huono klangi voi olla jollakin ihmisillä. Oh. Mut sitten kukaan ei kyseenalaista sitä, just mitä puhuttiin vaikka tuosta muistista, että pitäisi yrittää muistaa jotain unohdettuja asioita, niin kukaan ei vaikka kyseenalaista sitä, että hei, tämä kaveri muisti tämän salasanansa, kun sille se haistoi sen saman hajun. Niin sitten kaikki on sille, mikä oli silloin, kun se käytti sitä. Niin ihmiset voi olla silleen, hei, tämähän on järkeä käypä, että tämä niinku, haju triggeröi sen aivoissa jotain ja se yhtäkkiä onnistui palaamaan siihen ja muistaa sen jutun. Että eihän siinä ole niinku mitään kyseenalaisettavaa periaatteessa.
Mut sitten kun aletaan puhua hypnoosista, niin sitten mennään ihan lukkoon. Sitten ei, tää se on ihan kaikki. Eikä niin, just silleen, mutta ei ymmärretä ollenkaan, että sehän on periaatteessa niinku kuuluu osaksi hypnoosia. Jos ajatellaan, että hypnoosi on niinku ilmapiirin tai niinku hallintaa. Kyllä, ja hypnoosi niin. Tai transsi, se on maailman luonnollisin olotila. Jep. Et me ollaan koko ajan erilaisissa valvetiloissa ja hereilläolontiloissa ja unitiloissa koko ajan. Meidän tajuntahan menee koko ajan näin. Ja tosi taitavat hypnotisoijat on oppinut lukemaan ihmisestä, että milloin sä oot menossa siinä kohtaa alaspäin, että sä oot niinku altis suggestioille. Ja yksi syy, minkä takia mä itse valitsin käyttää meditaatiosanan sijaan, vaikkapa että maanan tai massahypnoosi, oli se, että mä halusin ihmisiltä sen tunnereaktion. Hypnoosi, minä hypnoosi. No sit kun sä ilmoittaudut siihen hypnoosiin, niin sä oot jo suostunut siihen. Aivan. Eli se on osa sitä prosessia, että kyllä minä kyllä menen hypnoosiin. Sitten sä lähdet menemään siihen, että mä alan rakentamaan sitä vähän niin kuin etukäteen. Ja se, että mä haluan purkaa myös niitä stigmoja sille sanalle, että ei se ole vaarallista niin millään tavalla. Et milloin nukkuminen olisi vaarallista? No autoratissa tietysti. Mutta mä sanonkin ihmisille, että älkää kuuliko hypnoosia autoratissa. Jos olet herkkä, niin sä voit alkaa rentoutumaan liikaa ja huomio herpaantuu. Entä onko musiikki, kun mä oon esim. Tuo XXXTentacion, joka menehtyi, tämä räppäri. Joo. Niin se on puhunut siitä, kun se on ollut jonkin alan näissä audiojutussa tekemässä jotain, mä en tiedä. Mutta se puhuu näistä, että tietyssä, kun on tietty biisi ja taajuus, niin sitten sinne voidaan ujuttaa sanoja siihen vaikka biisiin, ja sitten sä saa jotenkin sugestiotila, että sua voidaan niin kuin ohjelmoida biisienkin avulla. Pitääkö tämä sun mielestä paikkansa? Pitää, joo, ehdottomasti. Ja musiikki on tosi helppo tapa rentouttaa meitä. Ja musiikin sisään voidaan laittaa vaikka erilaisia aivoaaltotaajuuksia, mihin meidän aivot tahdistuu, brainwave-juttuja. Ja niissä voi olla niin kuin just sitä vaikka theta-taajuutta tai deltaa. Meidän aivot alkaa seuraamaan sitä taajuutta. Mikä tämä hemisynk on? Annapäin keskellä. Oletko kuullut hemisynkistä? Joo. Onko se, niin kuin, onko se hyödyllinen? Niin kuin, voiko sitä tavallinen ihminen, jos kokeilee noita hemisynk-juttuja? Niin, selitätkö sä vielä, mikä tämä hemisynkki on kokonaisuudessa? Se on joku CIA:n testaama juttu, millä nämä molemmat aivopuoliskot jotenkin sekoitetaan, että se tulee, mä en nyt muista tarkalleen, mutta jotenkin, että eri korvasta tulee eri taajuutta ja toisista esimerkiksi. Joo. Ja noita mun mielestä kokeiltiin jo, siis niin tosi kauan kokeiltu niitä erilaisia. Mun näkökulmasta se vie ihmisen tiettyyn tunnetilaan, eli tiettyyn rentouden olotilaan. Riippuen siitä, että minkälaista signaalia tai taajuutta syötetään, niin se vaikuttaa siihen, että millä taajuudella sä ikään kuin oot. Eli mä sanoisin näin, että kaikki mikä alkaa tuntumaan hyvältä, on yleensä ihmiselle hyödyllistä. Hmm. Et jos joku vaikka saa jostain tietystä brainwave-äänitteestä hyvän rennon olotilan ja harmonisen olotilan, niin ehdottomasti kannattaa käyttää. Okei, Scientologia. Mä en tiedä, kuinka paljon olet perehtynyt siihen, mutta niillä on kaikenlaisia outoja huoneita, hajuhuoneita, kaikenlaisia ihme-juttuja siellä. Ja mä kuulin semmoisen tarinankin, että aikoinaan kun siinä päämajassa, oliko se Floridassa vai mitä, niin siellä oli niin kuin remontti menossa muuta, ja sitten niitä työntekijöitä oli siellä niinku petämässä meteliä, ja sitten ne jäsenet siellä alkoi häiritseä se. Ja sitten niille tehtiin jonkinlainen, mä en tiedä, onko sitä hypnoosia vai jokin, senkin mä kysyn tätä sulta. Mutta sille, että ne ei enää kuulu sitä ääntä ollenkaan. Että ne pystyy niinku olla huomioimatta sitä ääntä ollenkaan. Vähän niin kuin kellon tikitys, se häiritsee, mutta sitten kun sä et kiinnitä huomiota, sä et edes taju sitä. Että onko tässä käytetty tuota samanlaista menetelmää kuin vaikka kellon tikitys? Siis toi kuulostaisi ihan niinku klassiselta hypnoosilta. Että tommosia tehtiin tosi paljon vaikka yhdessä TV-showssa, että sä et vaan enää kuule tota. Että joku puhuu sulle, niin sä et kuule sitä. Että ihan jos ihminen on herkkä suggestioille, ja jos mietitään, että sä olet mukana skientologiassa, niin sun täytyy olla jo hyväksynyt ne tietyt perusperiaatteet ja peruspilarit, jolloin suhun voidaan tosi väkevästi ja vahvasti sanoa, että sä et huomaa enää tota ääntä. Sä unohat sen olemassaolon. Eli sä voit hyötyä liittymällä kulttiin. No, kulteissa, siis oikeasti siellähän ohjelmoidaan ihmisiä, totta kai. Nehän on maailman isoimpia niin kuin kontrollivälineitä. Kaikki uskonnot ja kaikki tämmöiset jutut. Sehän on ihmisten kontrollointia. Mulle tuli nyt vasta mieleen. Siis mietin alun perin, että mä olisin halunnut kertoa sulle tämä, koska mä tiesin, että sä oot kiinnostunut henkistä jutusta. Mutta nyt mä tajusin, että tämähän liittyy aiheeseen nyt ihan täsmällisesti. Mulla on siis silleen, että mulla on jostain 4-vuotiaasta lähtien tinnittänyt koko aika päässä. Sillä on niin jatkuva piippaus. Mutta mä en tiedä, missä vaiheessa mä olisin oppinut, mä en oikein muista sitä,
mutta sillä, että se pystyy niinku vaimentamaan kokonaan pois. Et silloin, kun mä toimin niinku normaalisti, mä en huomaa sitä, että mulla tinnittää ollenkaan. Nyt kun mä rupesin niinku miettimään tai niinku muistaa, että tähän liittyy tähän aiheeseen, joo, niin sitten se saman tien alkoi. Tälleen. Kyllä. Mutta sitten mä pystyn jopa silleen, että jos mä illalla on menossa nukkumaan, mä makaan ihan niinku paikallaan ja mulla alkaa tinnittää. Mä pystyn siinäkin just sillä ajattelemaan vähän kerrassaan sitä tälleen pois. Ja sitten vaikka mä silti ajattelen, että mulla niinku se tinnitys on tossa, mutta sen pystyy sulkemaan niinku kokonaan pois päästä. Ja sitten se on niinku hävinnyt. Joo. Ja sitten on jännä, koska aina, se, on niinku, se on koko aika siellä taustalla. Koska aina jos mä ajattelen sitä, niin se palaa takaisin niinku saman tien. Kyllä. Ja sä näytit itse sen prosessin, mitä sun mielessä tapahtuu sun käsille. Mm. Sulla on mielessä tiedostamaton mielikuva, mikä liittyy tinnitukseen. Mitä sä itse käsille, jos laitat kädet tähän näin, sä oot vaan pienentämään ja pienentämään ja pienentämään. Eli sä itse asiassa osaat meditoida ja sä osaat hypnotisoida itsesi. Mm. Ja nämä on niitä perusjuttuja, mitä jokaisen kannattaisi niinku huomioida ja havainnoida, että hei, näinhän tämä menee. Mä voin, siis me ollaan asennettu ihmisen mieleen vaikka virtuaalisia äänenvoimakkuusnappeja. Mm. Että sä voit niinku pienentää jotain häiritsevää ääntä sun mielessä. Mm. Jos se sopii, jos joku on visuaalinen, sit sä otat kädestä kiinni ja okei, no toi ääni enää kuulu. Ja just vaikka tuossa niinku skientologiassa, niin on varmaan kyse siitä, että on pienennetty just niin kuin sä sanoit. Ihan noilla termeillä. Tämä se on noin yksinkertaista. Tämä niinku, nyt mä vasta niinku tajusin, että tämä ei ole mitään niinku, ihan niin niinku todellista. Tämä niinku, ilmiö on olemassa ja siihen pystyy niinku vaikuttamaan. Kyllä, jokainen pystyy vaikuttamaan. Just se, että et, niinku, et mä en näe ikinä, että joku on toivoton tapaus. Ja semmoisia on. Sillä on vaan semmoisia ajatusmalleja, mitkä se on oppinut lapsena, eikä siltä ole kysytty lupaa. Me ollaan saatu ne perinnöksi meidän vanhemmilta. Ja niinku, mä ainakin haluan kamppailla mun vanhempien haitallisia ajatusmalleja vastaan. Että mä haluan luoda mun oman elämäni, enkä elää mun vanhempien elämää tai vanhempien elämättä jäänyttä elämää. Mm. Että me toistetaan monta kertaa semmoisia juttuja. Ja sitten se, että me monta kertaa hakeudutaan tilanteisiin, missä me mennään toistetaan meidän lapsuuden tätä tunneilmastoa ja ympäristöä. Ja se on just sitä ohjelmointia, mitä meillä kannattaa tosi armollisesti ja rehellisesti niinku purkaa itsestämme. Että mitä mä oikeasti haluan mun elämässä? Onko tämä mun toive? Ja koska se on just pelottavaa, että kun meillä on toiveita ja haluja ja juttuja, niin sitten, että onko tämä mun? Haluanko mä tätä vai tuleeko tämä jostain historiasta? Siis näähän on tosi hyödyllisiä jokaisen niin kuin oppia nämä taidot. Esimerkiksi mä käyn ostoskeskuksessa, niin varsinkin sellaisessa ympäristössä, missä ihminen ei ole rennossa tilassa. Joo. Ja jos menet ostoskeskukseen, sieltä kuuluu kuulutuksia, mainoksia, joku biisi saattaa soida siellä, mikä kannustaa sut ostamaan hyvälle mielelle muuta. Kyllä. Niin mitä mä yleensä teen on, että mä ajattelen, että mä en kuule yhtään mitään täällä näin. Joo. Heti kun mä teen niin tulee oikeasti, niin kuin, ei mikään vaikuta muhun enää. Minusta tulee rennompi siellä, vaikka se olisi mikä vilinä ja mikä kuulutukset ja kaikki. Pelkästään sen ajattelun, että mä en kuule nyt mitään täällä. Joo, ja sitten se, mitä sä, sit tulee semmoinen tilan tunne. Sulle tulee, että hei, mulla on tilaa, mä voin hengittää. Joo. Just tämä, kyllä. Se on niin jännää, että niin kuin ajatuksen voima on oikeasti. Oh. Ja sitten se, että sä näytit taas sun keholla, että mitä sulle tapahtuu. Että hei, tulee tilaa. Että niinku, ihan niin kuin sä beachillä suurin piirtein. Ja pitää kyllä kiinnittää huomiota enemmän, miten nämä kädet liikkuu. Mutta kädet on ihania. Käsiä kannattaa liikuttaa, niin se kertoo. Mutta kun jotkut munkit opettelee, mä katson, kun munkit puhuu, niin niiden keho ei liiku ollenkaan. Että ne opettelee sen, että ne ei tee yhtään turhaa liikettä, eikä niiden susta tule yhtäkään turhaa sanaa. Joo. Koska kaikki sanat, mitä sä sanot, tulee aina sulle takaisin. deep. Very deep. Ei mä saan tänään paljon vastauksia oikeesti. Kyllä tässä ammattimiehiä täällä paikan päällä. Kyllä pitää antaa aplodit kyllä. Voiko itiksessä rentoutua? Liikkinen, tervetuloa Itäkeskukseen, maailman rennoimpaan ostoskeskukseen. Mitä enemmän kävelet Itäkeskuksessa, sitä rennompi olo sinulle tulee. Joka askeleella tunnet vajoavasi syvään transsiin. Toimii. Itäkeskus. Siinä on kauppakeskuksen kikka, millä saadaan no, kasvettua kapasiteettia. Mä en tiedä, onko toi ajatuksen lukea, mutta se oli mulla mielessä se kauppakeskus, kun mä puhuin sulle siitä. Ai. Tässä on kyllä niin kuin tosi paljon sovellusmahdollisuuksia tälle niin kuin taidolle periaatteessa. Ihan varmasti, niin kuin, jos on ihan minkä tahansa yritys, mikä tekee tuotteita tai haluaa saada jotain, niin toihan on niin kuin yksi alue, missä pystyy kokonaan vaikuttamaan. Just kyllä. Uhuh. Joo. Mä taas, kun tuossa tuli niin hyvä tuolta, tuli, että no ei se meni tuossa, mutta mä kokeilin, sori. Mä kerron, koska ihmiset tykkää. Eli mä tein näin,
Tuossa lähdet taas tekemään. Kuinka me saadaan ostamaan asut jotain? Ei näytä ikinä hypnotisoijia. Ei voi mitään. Tää totta lisää kombucha, ei pysty muuten enää. Ei pysty ilman pelkällä vedellä menemään. Joo, varo vaihtella naurattaa liikaa, kun sijoit sitten. No ei, se on paha. Laitteelle toi vielä. Ei, mutta mä muistan, mitä sä sanoit. Että koomikot. En mä unohdin, jos hypnotisoi, mutta jotain. Ai voi. Suomessa mainonnassa ei saa käyttää hypnoosista aloitusta viestintää, ja sitä käytetään joka paikassa aina, joku ystävyssä. Ajattelepa itse, niin. Mutta siitä sitä käytetään. Onko jossain joku hypnoosikomissio, joka katsoo, että tämä on hypnoosi, tämä mainos, että tämä niin, kielletään? Kyllä, nyt, joo, ja... ei ole hypnoosikomissiota. Voiko Turussa herätä hypnoosista? Jos mä olisin Turussa, niin mä olisin siellä mieluummin hypnoosissa. Kyllä, ei. Turku on hyvä paikka. Ei siinä mitään. All right. Hei, oliko siellä kysymys, mä en muista, oliko se kundalini joukosta? Otitko sen talteen? Oliko siellä kysymys, joku kundalini? Kysykö joku vielä jostain? Oliko silloin, kun olisin kundalini? Eikö se ole joku lahjoituksen yhteyteen tullut kysymys? Ai oli, noin nyt on vähän aikaa tullut lahjoitus. En mä muista. Ehkä. Ihana nähdä livenä, Sami, miten saat kaverit seuraamaan sun eleitä. Nyt te kaikki istutte samassa asiassa. Tämä on kyllä. Onko vieraille sitä todiste henkilökohtaisista tuloksista? No tuossa alussa käytiin läpi noita lavaesityksiä. Joo, niitä löytyy. Ja niitä tulee kohta lisää, siis silleen niin kuin, että roppakaupalla. Roppakaupalla. No, mulla kanssa on ääni koko oikeassa korvassa, on eri asia kuin tinnitys. Välillä saa myös tinnityksellä, jos molemman korva katoaa parissa. Joo, totta kai tinnitystä voi olla erilaista, mutta... Saatteko, kun on yhden tarinan, mitä kukaan ei uskottu todeksi? Joo. Mä oon ollut aikaisemmin niin allerginen kissolle, että mä olisin sanonut astmakohtauksen. Oho! Eli siis allergiasta pääsee hypnoosiin? Täysin. Ei, mulla on mitään enää. Eroiko tämä jollain tavalla siitä, mitä Marin Nordin opet? Mä en tiedä, oletko tutustunut siihen? En ole siis käynyt Marian kursseja läpi, mutta itse mä niin kuin vaan poistin sen reaktion siitä. Mutta se on hämmentävää, että se on toiminut kissoihin tosi hyvin. Mutta sitten nytten tänä kesänä pitkästä aikaa moneen vuoteen, niin oli todella niin kuin voimakkaita silmäreaktioita. Ja sitten mä tein tosi paljon sille niin kuin hypnoosia. Niin se tuli testaamaan sua. Kun sä puhuit, niin se tulee, no katsotaan. Ja... Katsotaan, siis, mitä tapahtuu. Kun se allergiahan tulee siitä, että keho luulee, että tämä on jotain niin kuin paha ja se niin, taistelee sitä vastaan, niin ootko sä sitten kommunikoit sen niin kuin keholle, kun sä hypnotisoit, että hei, älä niin. Mä niin kuin itse käytin siinä semmoista ajattelutapaa, että mä harjoittelin, muistaakseni, mä olin koivulle allerginen. Joo. Mä harjoittelin koivun kanssa, eli mä assosioin mun kehossa koivuun sellaisen reaktion, että mulla ei ole sitä allergiaa. Ja sitten mä siirsin sen kissaan. Tästä on siis aikaa varmaan 4-5 vuotta. Mutta nyt täytyy sanoa, että tämä on myös vastaus siihen, että joskus se voi tulla vähän niin takaisin. Mutta nyt mä olisin normaalisti ihan pärskinyt, koska mä muistan, mä olin kerran muuttamassa mun kaveria, kello oli kissa. Niin mä olin vaan tunnin siellä, roudasin vähän kammoja, niin mä olin aivan kuollut. Siis mä olin niin totaalisen heikossa hapessa. Mutta tämä edelleen mua hämmästyttää, että kun mulla ei kissat ollut niin pahinta, mitä on. Mutta mä tiesin, että mä en ole enää allerginen kissoille, koska esimerkiksi kaverilla oli kissa ja... Sitten mä en tiennyt, että niillä on kissaa. Sitten mä olin niillä monta tuntia. Sitten mä ajattelin, että kissaa. Mä sitten, niin kuin, en mä enää allerginen kissoille. Että tää on niin kuin just tätä... No joo, ja varsinkin tää nyt on ollut koko tämän lähetyksen ajan ja kyllä. Karvat ja kaikki. Joo, ei mitään reaktiota. Ei mitään. Huhhuh. Weird. Mulla on kanssa koivuallergian kanssa sillä, että mä nyt ehkä näen enemmän, että se on niin kuin sierrätyshoito fysiologisesti. Joo. Et nyt mä muistan, mulla oli nuorempana, se oli tosi paha. Mulla jatkuvasti oli lääkkeet niin kuin siihen, niin kuin noi siitepölylääkkeet. Sitten viime vuonna ja tänä vuonna mä rupesin kokeilemaan ekaa kertaa sellaista, että mä en aloita sitä kuuria ennen kuin mulla alkaa tulla reaktio. Joo. Ja mikä on yleensä pitänyt aloittaa maaliskuussa tai huhtikuussa niin kuin aikaisempina vuosina aina, niin nyt vaikka tänä vuonnakin olisi mennyt todella kova siitepöly, niin kuin tavallaan tila, niin mä oon ehkä yhden viikon verran syönyt niitä lääkkeitä koko kevään aikana ja nyt se alkaa olla ohi. Että kyllä mä oon huomannut, että mulla on ollut nenät tukossa vähän vuotanut, mutta ei ollenkaan niinku semmoista samanlaista, mitä on ollut aikaisemmin. Mutta ehkä se on sitten enemmän sierrätyshoitoa, että jättää pikkuhiljaa niitä lääkkeitä pois. Mutta varmasti siinä myös vaikuttaa se, että on niinku asennoitunut itsekin siihen, että nyt tää hoidetaan tällä. Kyllä, just näin. Ja
teille katsojille tiedoksi, että mä aloin äsken pyörittelemään tuolia, mä haluaisin testata, että olleeko vielä syntyksellä. Sitten sä aloit pyörittelemään tuolia kanssa. Jos et usko, sä voit katsoa tallenteelta. Mä oon pakko katsoa tää lähetys uudestaan ja tutkii kaikki. On tämä. Tämä on vähän sama kuin se haukotteleminen. Testaa koko ajan. Miten jos on kumppani, miten se jaksaa? Miksi miesten ja naisten pitäisi opiskella vaikkapa hypnoosin esiasteita, että miten otetaan yhteys toiseen, niin kyllä se niinku parantaa sitä elämää, ei tarvitse sanoa mitään, mutta jos sä alat hengittämään sun kumppanin kanssa samaan tahtiin, niin teillä on automaattisesti parempi yhteys. Joo, parempi se on se intuitio. Tantrassahan puhutaan myös siitä hengittämään. Kyllä, että kyllä tantraakin kannattaa tutustua, että se on ihan erilainen yhteys. Mutta jos mun kumppani olisi hypnotisoitu, mä olisin koko ajan vaino harhassa. Joo, ei. Ja siis mä olin kysynyt, että onko mä hypnotisoitu mun vaimoa? Mä sitten en. Että kun me tavattiin, ei se tiennyt musta mitään. Eikä me niinku, no, hän on opettaja ja niinku, et mä en niinku tuo sitä työtä sillä tavalla kotiin. Mm. Puhutaan kyllä kaikesta, mutta mä haluan pitää sen asian niinku puhtaana. Joo, tavalla, totta kai. Se, niinku, se on kliinistä, että en mä omia sukulaisia. Niin, mutta varo kotiin pohtii, mitä jos mut on hypnotisoitu. Niin se voi, että eikä mä nää verhot nyt tänne ripustin tällä tavalla. niin, joo. Mies, kun puhuttiin tuosta tuoliheiluttamista vaikka, minkä teit, niin onks tää semmosia, mitkä niinku tavalliset ihmiset omaksuu niinku toisiltansa helposti. Just niinku se haukotteleminen esimerkiksi. Joo. Vaikka se sellaista, että koska sä itse tiedostat sen niin hyvin, niin sä saat niinku omalla niinku läsnäolollas muut lähtemään siihen mukaan. Vai tapahtuuko sitä ihan niinku kaikkien niinku ihmisten tapahtuu. Välillä? Joo. Eli se on ihan niinku huomattu, että meissä on, mä en tiedä kutsutaanko niitä enää peilisoluiksi, mutta meissä on hermoston osa, mikä ikään kuin matkii sitä, mitä ulkopuolella tapahtuu. Ja sillä tavalla esimerkiksi vauvat oppii puhumaan ja oppii eleistä ja ilmeistä. Että se on niin kuin osa meidän, se on meihin sisäänrakennettu se taipumus toistaa kaikki, mitä ympäristössä tapahtuu. Niin just. Ja sitä voidaan hyödyntää siinä, että saadaan luottamus. Ja vaikkapa yksi hypnoterapian suuri esi-isä Milton H. Erickson, niin hän oli mestari tässä luottamuksen rakentamisessa. Ja sitä kautta ihmisten todella vaikeiden ongelmien ratkaisussa, ja hän teki puhtaasti tämmöistä niin kuin sanallista hypnoosia, verbaalista, tosi taidokkaita juttuja, että kun kuulemma, että kun hän saattoi kysyä vaikka joltain, että paljon kello on, niin sä heräät huomenna jossain muualla. Mitä? Se oli tosi next level kaveri. Mut tosi niin kuin aikaa käyttävää, että jos sä niin kuin alat tosi niin kuin piilojutuilla niin kuin toista viemään rentoa olotilaan, niin siinä saa käyttää pitkän aikaa. Mun piti kysyä tuossa aiemmin, että onko tästä niinku evoluution kannalta joku semmoinen, että mistä tämä tulee, mutta mä en viittinyt, kun en tiedä, mitä Slimmi ajattelee. Tossahan niinku, jos niinku henkilö uskoo evoluutioteoriaan, niin kuin minä, niin sitten totahan kautta se just tulee ehkä tuosta niinku kehittymisestä, että niinku sulaudutaan joukkoon tai esitetään silleen, että ei ole uhkaava. Niin, ja siis niinku, monta kertaa just mä ihmisessä sanoin, että älkää sulautuko siihen joukkoon. Siis just se, että muutenhan me ollaan niinku niitä lampaita, että monta kertaa me tehdään sosiaalisen paineen takia semmoisia asioita, mitä me monta kertaa tehtäisiin. Ja ne liittyy myös monta kertaa siihen omaan herkkyyteen ja tietynlaiseen tahtoon. Et mä haluan itse vahvistaa ihmisten omaa tahtoa, että hypnoosi voi olla väline sen sun oman tahdon vahvistamiseksi. Ja totta kai se on niinku väline, mä edelleen sanoisin, että se on siitä oppimisesta kiinni, että me ollaan opittu, me opitaan tiettyjä asioita. Miten sä opit? Hypnoosi. Oliko sinulla joku opettaja, onko se joku hypnoosikoulu, vai onko se vain näitä kursseja, minkä aloitin? Mä aloin lukemaan kirjoja tosi paljon. Sitten mä aloin itse asiassa reissasin ympäri maailmaa, kävin katsomassa erilaisia esityksiä lavalla ja menin kysymään, että hei, mitä helvettiä sä teet. Ja sitten osa oli ihan niin kuin feikkejä, osa sitten kertoi oikeasti, mitä tapahtuu. Niin sä selvästi niin kuin halusit. Mä halusin, niin kuin... ja sitten mä niin kuin selvitin, että ketkä on niin kuin hyviä tyyppejä. Että keneltä kannattaa ottaa oppia. Ja välillä tuli ihan, että vitsi, melkoinen hukkareissu, mutta tiedänpä ainakin, mitä ei kannata opiskella. Ja näin, mä vaan, se oli vaan semmoinen intohimo. Ja sitten mä aloin tekemään, että mä aloin harjoittelemaan, etsimään vapaaehtoisia sitten. Mutta tämä oli ihan puhtaasti mielenkiinnosta. Että ei ihan ollut mielenkiinnosta ja uteliaisuudesta, joo, kyllä. Ja just se oma kokemus omasta niin kuin tervehtymisestä. Ja sitten mä tykkään hauskuttaa ihmisiä. Se on, niin kuin, se on vaan jotenkin semmoinen synnynnäinen juttu. No, mutta se on tullut ainakin selväksi, että paljon on niin kuin eri vaihtoehtoja, mihin tuollakin niin tuon avulla voi niin tavallaan suunnata sitä. Mutta voiko tehdä näin, mitä tämä sanoo, että voiko hypnoosi toimia akneen tai muihin kehollisiin ongelmiin, kuten vaikka olkapäähän, joka ärsyntyy helposti urheilessa? Joo, tässä on itse kaksi eri tasoa tässä kysymyksessä. Eli voinko mä olla vaikka välittämättä aknesta, että mä en huomaa, että mulla on akne, on yksi itsetunnollinen kysymys. Sen voi tehdä.
voinko mä parantaa aknea, niin mulla ei ole mitään käsitystä. Mm. Tekis mieli sanoa, että jotain vaikutusta voi olla. Tai sitten olkapää, joka ärsyntyy, niin onko se hyvä, että mä poistan sen ärsyntymisen? Vaikutanko mä siihen fysiologisesti vai pelkästään siihen, että mä en tunne sitä ärsyntymistä? Entä lieventää? Eli lieventää, kyllä, ehdottomasti. Ja sitten se, että kyllä me voidaan niin kuin, kyllä me voidaan vaikuttaa tosi paljon meidän kehoon, että me voidaan vaikuttaa vaikka meidän sykkeeseen, me voidaan laskea meidän sykettä, voidaan laskea meidän verenpainetta. Ja on sanottu joskus, että ei niitä voi hallita, mutta totta kai voi. Jokainen, kuka meditoi, niin tietää, että syke laskee. Joo. Sehän on sen hallintaa. Kyllä, just näin. Siinä oli hyvä vastaus. Joo. Alright. No niin, hei. Kiitos paljon. Kiitos. Kaikesta opetuksesta. Tänään tuli huimasti oppia. Ehdottomasti pitää itse katsoa vielä tämä lähetys uudestaan, mitä itse tapahtui tuossa jossain vaiheessa välissä ja miten niin kuin tämä yhteys... Mitä sä nyt muistat siitä? Siis mistä mä muistan? Siitä hypnoosista? Niin, niin. Mä muistan vaan, että tosi rento. Joo, tosi rento. Hyvä. Joo. Monta kertaa, jos sä oot menossa hypnoosiin, niin siinä tulee tämmöinen ilmiö siitä, että sun häviää ajantaju. Sä et oikein enää tietänyt, paljonko mä olin siinä. Eikä, vaikka tiedäsi, niin ei se ole kiinnosta. Mm, ei kiinnosta. Ja just se käsikin, että ei mua kiinnosta enää. Tosi hyvä indikaatio. Tuo oli tosi tärkeä, että sanoit, koska se, että en mä enää kiinnosta. Tämä käsi on tässä. Ja se on just se, että ei kiinnosta. Että okei, tämä on ihan hyvä. Ja joskus mä puhuin siitä, mä sanon tämän vielä loppuun, että joku menee vaikka tämmöiseen Esdale-tilaan. Niin silloin se on, että sitä enää kiinnosta mikään ulkopuolinen. Että sillä on niin hyvä olo, että se vaan niin kuin jää sinne. Ja sen takia se ihminen ei ole niin kuin tietyllä tavalla käyttökelpoinen, vaan sitten pitää vähän virkistää ja tuoda ihmisestä olosta. Hyvä olo on hyvä indikaatio siitä, että mennään. Joo. Kyllä tuossa oli kyllä taikaa, voi sanoa sen verran ainakin. Ja pistäkää yläpeukkuu videolle, kiitoksia paljon. Ja sitten tietääkö Oliver Hawkea? Kyllä tiedän, rauha hänen sielulleen. Kova jätkä. No niin, ja kissakin meritoi. Kissakin meritoi. Ja siis mun mielestä tämä on hämmästyttävää, että ei tuu mitään, tiedäksä. Mä voin kuvitella. Koska tämä oli mulle tosi kova. Mä olin silloin Intissä parikymppinen, niin ei mulle tuu enää mitään. Mulla siis olisi normaalisti tullut ihan punaiseksi kaikki. Tai alkanut silmät liikkuutisen, niin ei. Että kokeilkaa. Joo. No mutta tosi hieno juttu kuulla kyllä. Joo. Joo. Ja hei, Facebookista voisi sinua ainakin seurata. Oletko siellä aktiivisia? Siellä mä oon Facebookissa. Mä oon niin kuin virallisempi. Joo. Siellä on valmentaja Sami Minkkinen. Löytyy, kotisivulta löytyy. Mutta Facebookissa mulla on kaikki nämä mun ilmaiset tapahtumat, mitä on joka viikko. Ah, sun on sellaisia. Joo. Ja sieltä ne löytyy, jos haluaa kokeilla näitä mun ilmaisia hypnooseja. Niin niitä on joka viikko erilaisia eri aiheilla. Että ensi viikolla, en muista mitä. Unohin hypnotisoitsi. No, mutta tulee yllätyksiä. Kivun poistoa, stressin poistoa ainakin on tulossa. Ja sitten IG:ssä löytyy Sämpylä. Sämpylä? Sämpylä. Okei. Sämpylää. Sämpylä, okei. Se on vähän rennompaa siellä. Mä oon niinku hölmömpi. No niin, no sehän on parempi sitten mitä siellä. Ja TikTokissakin on. Ai TikTokissakin on? Ah, no niin, no kova. Se on aika hyödyllinen. Itse asiassa siellä mä näinkin yhden sun videon, tuli vastaan siellä. Joo, se oli just, oliko se liittynyt ihan energiajuttuihin? Siellä taas sulla jotain tämmöistä. Joo, että sä sanoi jotain, että kaikki on energia. Mitä sanoit? Muistat sä, miten se meni se video? En muista. Ei muista oikein. Hypnotisoinnin on nyt muistinkin pois. Kyllä. Joo, mutta hei, kiitoksia kaikille paljon. Hyvää loppulauantaita. Huomenna Junnukin paikalla. Jep. Ja kiitos sulle myös kaikki. Yes.